eikö nyt me nauhoitetaan. Nyt alkoi vasta. Elikkä me vielä Sirenin Miken kanssa tämmönen tsekki. Me puhuttiin Miken kanssa, että no, mä oon nähnyt vaan live-streamin nämä kuvat. Nämä kuvat oli helvetin hyviä, kiitos Mike. Näistä siis sai ihan eri käsityksen taas, mitä live-streamista, mutta sä olit paikan päällä vielä ihan siinä tuomarien kanssa samalla viivalla, tai jopa mahdollisesti lähempänäkin, niin tuomarien välissä itse asiassa siinä keskellä. Joo, käydään tässä nopea SQL wrap-up vähän eri sarjoista. Tässä on, käydään toi mensfysiikkiä, mutta ihan aluksi mä haluan sanoa, että mä en tiedä kuka tää on, mutta täällä on kyllä tosi kiva hymy. Niin kuin tosi... No, silloin oli jo, joo. Semmoinen niin kuin... Tai ehkä toi, mä sanon väärin, jos tää on joku voittaja, niin se on tosi niin kuin positiivisesti näyttää sen, koska monet ottaa sen egoistisesti tai itkee tai jotenkin. Mun mielestä tässä on se voittajan energia tulee tässä. Se voitti Vellessin tuolla. Siellä näkyy tuossa taustalla kuvassa näkyy aina, että mistä on... Hyvä, kun ne nykyään laittaa tuohon... Se on hyvä. Screenille tuoni näki, kun välillä on sillä että kun noita kuvia ottaa sen reipas tonni 2000, niin sitten on hirveän vaikea. Sulla on tietenkin hirveän kanssa kuvia, niin sitten jos sä skaalaat ne pieneksi, et sä näe yhtään mitään, sitten kun sä alat isoksi, niin sun pitää scrollata helvetisti. Et aina vaikea niin laittaa, että mistä sarja loppuu. Yleensä mä oon tehnyt niin, että kun sarja vaihtuu, niin mä otan kuvan tyhjästä taustasta, missä näkyy, että mens fysiik. Niin sitten mä tiedän, että kuva virrassa, kun on sitten se, niin mä tiedän, että siitä vaihtuu sarja. Niin ei me sillä lailla, silti joka kerta mä pistän väärään kansioon. Että siellä on podari jossakin klassikfysiikassa, niin sitten mä vaan niitä siirtelen jälkikäteen, kun mä oon julkaissut, että mikä se meni väärin. Joo. Sortsi käydään läpi, että klassikfysiikka ja kehorakennus. Sortsissa nyt oli se selvä, että tämä oli ainoa, joka oli edes sinne päin. Mutta tämä on mun valmentava. Tämä voitti viime vuonna kultaa, että nyt se oli kakkosena. Meillä on marraskuussa siis se pääkilpailu, tai tämmöinen välietappi niin sanotusti 95% kuntoon aika lailla saatiin. Nuuttihan vei täysin tuomariaan ja siinä ei ollut siis ei minkäännäköistä sanaa, kun se tuli lavalle, että kuka tämän vie. Ja juuri teinkin podcastin Nuutin kanssa tänään ja se oli, kunto oli loistava ja esiintyminen oli aivan ylivoimaista. Se oli karismaattinen ja katuuskottava se esiintyminen, että se oli todella, todella hyvä kilpailu. Lupaa tosi hyvä ulkomaan kilpailu ja tommoinen niin hyvin amerikkalainen tapa esiintyä. Joo, mä valmensin Nuuttiin, kun se oli nuorempi ja rakennettiin Nuuttiin, niin mä aina sanoin, että vittu toi sun ojentaja on hullu. Ja tässä se pääsee oikeuksiin tässä. Tää on hienosti, se on tehnyt tuon transition, tuonut sen parhaimman lihaksensa, niin kuin pau, vittu. Toi on magee. Mä aina sanoin, että toi sun ojentaja on tosi kova. Joo, Nuutin podcast tulee tämän viikon lopulla, niin kaikille katsottavaksi. Mitäs mieltä? Siitä jutellaan. Joo, mutta sä juttelet varmaan Nuutin kanssa tulevaisuudessa. Sä odot pikkusen, mikä on sun mielestä Nuutin sarja? Mä tässä en ole jalkoja nyt näy, mutta onko se sitten classic physique vai jatkaksi Sortsissa? Miten sun mielestä rakenne? Sun mielestä? Ei puhuta Nuutin mielipidettä, vaan sun mielipide. Mä näen Nuutin pituuden puolesta 193. Niin 193? Joo, niin Georgius Open on out. On joo. Eli ei missään nimessä Georgius Open, mutta klassik fysiikka joo. Pumsteri ja kumppanit on siis parhaimmat siellä 90 sentin pinnassa. Sitten 88 taitaa Pumsteri, niin Nuutti on tulevaisuus todennäköisesti klassikissa mun mielestä. Et Sortsissa tiettyyn pisteen asti voi, mutta se on siinäkin vielä paljon kehittymisen varaa. Taisi olla 9 kiloa, mitä se voi kasvaa Sortsiin ammattilaisikin lavoilla. Joo, no se on aika paljon vielä. Ja muut sitten Sortsissa, niin ei nyt valitettavasti. Tässä on pikkusen, ja sitten on se toinen, jolla se gyno. Tämä ei ole vielä, tätä puuttuu vaan lihasmassa, olkapää puuttuu vielä. Täällä on ehkä tulevaisuudessa kyllä rahkeita tähän sarjaan, mutta oltaisiin nyt tämä. Tässä voisi olla, mutta nuo gynot on niin vitun silmiä pistävät kyllä nyt tässä. Että... Joo, se on vähän. Siitä pitäisi rangaistaankin nykyään aika rajulla kädellä. Mutta... No siitä ne tuomarit oli vissiin sanonut kädelle, että joo. Ikävä keissi. Mutta ei tämä sarja oli niin selvää. Ja sitten taso Sortsissa on huono Suomessa, yleinen taso. Kun taas klassikissa taso on Suomessa tosi kova. No mä olin viime viikonloppuun täällä Brasiliassa. Mä katsoin siellä Men's Physique Amateur tuossa Sardina klassikissa.
Niin, mä voin sanoa, että ne amatöörimensfysiikit siellä ne olisi piessyt jokaisen suomalaisen kehorakentajan. Siis vittu se oli. Mä katsoin sitä, huhhuh. Täällä Brasiliassa on ihan next level toi taso verrattuna esimerkiksi Suomeen. Siis ihan niinku, tuntuu, että noissa amatöörissä, kovemmissa amatöörikilpailuissa, kaikki on semmoisia niinku pro-fysiikoita melkein. Joo, paitsi kun ne pistää proukkoja vieraan, sit se niin, todella tulee. Kyllä siellä, ja, niin omassa porukassa. Niin, no, kyllä, mä siis, kyllä se backeri oli proukkoja valmentamassa niitä, niin kyllä siinä huomasi sen kategorian eron, että okei, se on vielä niin kuin kymppi. Mutta ne yleensä on tulevia klassikkilpailijoita ja kehorakentajia. Niin tuo Sortsis on sillä lailla, Sortsi on aika helppo arvosteltava ja katsottava. Se oli ihan oho, on se nuutti aika pitkä kyllä tässä vaiheessa, kun katsoo. Se menee melkein niin kuin overallis yleensä menee niin semmoisessa pituusjärjestyksessä. Ja niin kuin ylöspäin liukumäki tuossa. Mutta nuutti se on, niin kuin, se on niin kuin noista lihaksikkain ja kirein ja mallikkain kaikin puolin. Niin. Ja silloin se hurja se hartia vyötärösuhde, että se on aivan levottoman kokoinen. Ja tämä on huono kuvakulma nuutille, että se poseraide. Tässä se on se parhaimmillaan tulee tässä. Näkee ton ylivoiman valtavan kokoinen. En mä sano niin, tässä, pitää. Kyllä jos mä mensfysiikkiin katsotaan, niin en mä tässä mä sanon, että Kemmelillä on parempi rinta, olkapää, vatseleeksi näkyy paremmin, mutta nuutilla on tuollainen laajempi asema tuossa, että se vei sen takaata. Mut tässä poserauksessa, jos mä katsotaan, niin kyllä Kemmelillä laittaa aika hyvin mun mielestä. Kyllä mä melkein laittaisin tämän poserauksen Kemmelille. No se on vaan toi nuutin vyötärö ja kun se on kuitenkin selkeää. Niin on, se jep. Niin, kyllä. Se on Sortsissa tosi kova juttu. On. Että se tuon sivulainappi niin on tuommoinen niin kuin, hyvin niin kuin linjakas. Että se, jos se lantion käytö tehdään, niin siitä saa vielä vaikuttavamman. Et, ja nuutin vyötärö oli kyllä, kun se seisoi sillä, että se otti vyötäröstään kiinni tuossa palkintojaossa. Se saa melkein kiinni sormensa. Se on ihan naurettavan näköistä. Kartaan, onko se miten voi ihmisellä olla? Mä en sanonut kuvaa siitä. Se oli ihan älytön. En. No tuossa on melkein. Se otti siitä yhdessä kohtaa, se vetäisi tuossa vähän ylempää ja otti kiinni, sormet otti. Mä ajattelin, ei herran jumala, miten pieni voi ihmisellä olla. Tuossa pituudessa vielä myötärä. Joo. Hurjan lahjakas. Ihan siis niin kuin, jos kaikki menee putkeen ja se on äärimmäisen fiksu. Podcastissa on paljon hyvä kuva siitä, miten fiksu se on tässä lajissa. Eli jos sillä motivaatio riittää, niin todennäköisesti tulee olemaan Suomen seuraava menestyjä tässä lajissa. Mutta sitten taas tuolla kun Momssi esiintyi siellä. Herran jumalaista lihaspaksutta pyöräyttä. Sehän on Majors-areena. Jumalauta, se on paksu se jätkä. Sillä on niin järkyttävä kun ne selkä, että se pärjäisi kelle tahansa siellä. Mä en kyllä tiedä tässä siis... Mensfysiikkiin, klassikfysiikkiin, kyllä nuutin pitää ihan vitusti kanssa. Se on järkyttävän iso, mutta kun sä oot noin pitkä, niin noin kädet ei vaan, sä saa täytetty sitä freimiä vittu millään. Se on niin... Ei se aio mennä, se aiko olla Sortsissa vielä. Okei, no ehkä hyvä vielä hetken aikaa. Mä noin jalat kyllä näyttää tuosta Sortsia läpi aika paksulle kyllä. Mutta niin kuin... mitään kyykkyrautoja se vetelee? No. Kyykkää 200. Joo. Pohjasta, eli... Se, että pitkät meitä ei voisi kyykätä, niin podcastissa on tosi hyvät jutut Nuutin siitä kyykkäämistä, siitä tulevaisuudesta. Ja no siitä, kyllä jokaisen kilpailijan pitäisi mun mielestä 200 kyykätä, come on. No ylipäätänsä pitäisi kyykätä, mutta niin. Niitäkin löytyy niin vähän, jotka sitä kyykkyy. Jos et sä kyykkää 200 sarjaa, niin älä mene vielä kehorakennusta kisoi, please. Klassikfysiikka. 200 sarjaa. Mens klassikfysiikka. Mä oon ottanut kakkosen sillä videomeikkiin, tuossa sikakyykyssä. Tässä on mun... taas sinne viimeinen sivu, niin päästään sinne finaaliin. Ai meneekö mä vikasta? Joo, niin siellä on sitten palkintojenjakoja. Tästä taaksepäin, kun lähdetään, katsotaan eka kuka sen vei. Katsotaanko me täällä? Tämähän oli ihan älyttömän siis hyvässä kunnossa. Mä oon nähnyt jotain tämän tyypin videon jossain, näillä on vissi joku podcast, niin mä kuulosin tosi fiksulle jutulle, hyville jutulle, se sattumoinen pätkä, minkä mä just kuulin, mutta... Joo, tää oli puntarilla jo ihan valtava kädet ja kaikki. Eli ihan niinku massaa riittää niinku jo. Oli aika hurjan näköinen, mutta tää vasemman puolinen kaveri taas vähän pehmeä.
mutta ja kyllä nyt me ollaan tässä, tämä on overalli. Mutta vasemman puolen, tällä on kyllä vittu, katon tuolta kättä, tuolta kädet pitää näyttää. Toi on niinku se on vähän pehmeä. Mutta sillä on huippu hauiksen malli, todella hyvä. On koko fysiikka näyttää aika hyvän malliselle kyllä. Ehkä nyt vatsalihakset voisi olla vähän hienommat, mutta siis niinku tuolla mallilla pärjää pitkälle. Tässä näkee vähän, että vähän myöhässä tai nestettä siellä on kummallakin, mutta silti etuposeissa. Ja takaposessa paljastaa, että saattaisi olla aika niin kireä kuin sinulla ensin kohta, niin tässä sitten se. Minkä takia mulla tulee tästä vasemmanpuolisesta kaverista mieleen Pekka? Onko se tämä poseeraus, kun Pekka tekee usein tuollaisen? Tai tuleeko sinulla mieleen? Se on tuo lihaspyöräys on Pekalla samankaltainen. Et Pekkahan on hyvin, hyvin helvetin klassisesti rakennettu kehorakentaja. Et se on, Pekalla on tosi, tosi hyvä fysiikka mun mielestä. Niin, Klaksin kanssa aika lailla tasoiset kummakki on todella hyviä, mutta Johannes Loima oli mun mielestä vielä parempi kuin ne kummakki. Rest in peace. Joo, rest in peace. Siinä on, näkyy Sairiolla reisi, erottuu paremmin ja kireempi reisi. Et ja rintakin on huomattavasti on niin kivisempi luukki, mutta katso tuon vasemman puolisen. Ojentaja. Niin kuin se poseeraa rinta. Toi ei ole kovin yleistä. Et, ei. Ojentaja tässä poseerauksessa ohkee. Se on hyvin harvinaista ja se on tosi isokätisillä, jolla on oikeammallinen ojentaja, niin se lohkee tässä poseerauksessa. Mulla ei lohkee, mutta mulla tulee vaan sellainen järkyttävä muotoinen pallo, tiedätkö sinne, niin kuin sä oot nähnyt, se niin kuin boing. Mutta ei mulla tule tuommoista niin kireyttä siihen. Mulla ei ole niin semmoiset supersäikeiset ojentajat. Mulla on vaan sellaista ilmapallokättä niin kuin, ja olkapäätä. Ja tässä näkyy vakuumi toimii vasemmanpuolisella paljon paremmin. Koska silloin mun mielestä paremmat mittasuhteet torson ja alakerran. Mun mielestä Sairiolla on asteen ehkä liian pitkät jalat, en ole ihan varma, jos tuosta mittaisi mittasuhteita, niin onko se niin, koska toi näyttää tasapainoisemmalta tuo balanssi tuolla toisella. Isommat, paremmat, pyöreämmät jalat. Ja... Mutta Sairi oli siis ihan järkyttävän semmoinen niin kuin kokonaisvaltaisesti kova. Tässä olisi kyllä poseeraamisessa ollut petrattavaa. Mikä suomalaisilla oikein nämä neljänneskäännökset oikein onnistu? Suomalaiset tekee sen virheen tai moni muukin, että ne ei käännä torsoa, vaan ne kääntää niin. Vaan kädet. Se pitäisi ihan kunnolla vaan auki, tiedätkö? Joo. Sä et käännä torsoa, pitää lantiossa vääntää. Se on oikein niin rutista pyyhettä, tiedätkö, tälleen, että alakroppa menee tuonne, yläkroppa tuonne, oikein kunnon kierto vaan. No, ja tässä on semmoinen juttu, mitä mä en vaan... Mä oon hirveän huono markkinoimaan itseäni, mutta mä sanon, että jos tässä nyt jokainen kilpailija, jolla poseeraus on vähän sinne tänne, tulisi ennen kilpailua mun kuvattavaksi tai niin mä korjaisin heidän poseerauksia, mitä on tässä tehty nytten. Mä kuvasin kaksi mieskilpailijaa, joilla korjattiin poseerauksia ja ne itse katsoo kamerasta, mä teen teekaan niin kuin teet nyt näin ja ne katsoo, että herra jumala. Semmoisia muutoksia, mitä ne ei itse näe peilistä, kun ne katsoo peilistä, niin peilistä ei saisi poseerata. Jep. Videolta kannattaa poseerata. Niin, joo, ja silloinkin mieluusti flipata se vielä ympäri se video, että sä näet sen peilikuvan. Ei, et näe sitä sillä niin ei, kun jälkeenpäin katsoo videon. Poseerat kierroksia, katsoo videokorjaa, poseerat kierroksia, katsoo videokorjaa, poseerat niin kuin sitä rundia vaan tekee. Siellä on niin paljon semmoisia asioita, mitä noi ei... Ja kun näitä poseerausopettajia, jotka opettaa poseeraa itse... On niin amatööri iso virhe, mitä vaan voi olla, että ei, sun pitää jokaisesta fysiikasta löytää se oikea tapa poseerata. Ja se on vaikeaa, jos ei sitä silmää siihen ole. Juha oli tuossa mitalleilla se yhden amajossa. Oikeapuolimainen vai? Joo. Tämä oli kova sarja, Suomessa on klassikin. Tämä on pitkä klassikki ja se on kyllä ihan laadukas sarja. Että tulee olemaan. Tulee olemaan kyllä kovia jätkiä siellä entisestä joka vuosi. No, pitkä klassikki oli hyvä. Alempi klassikkiluokka, niin oli vähän semmoinen hajanainen. Että ei oikein ollut löytynyt yhtäkään sellaista täysin särmäkästä. Vaan kaikki oli hyviä ja huonoja. Oli heikkouksia löytynyt. Ei ollut kukaan saanut niin täysin valmis. Ja Hukkanenhan olisi vienyt, jos se olisi ollut kunnossa, mutta se oli myöhässä. Kuka Hukkanen tämä tässä vai? Jani Hukkanen on vasemmalta toinen, niin se olisi vienyt tämän. Se on hyvin, hyvin klassisesti rakennettu kaveri ja hyvä balanssi ja hyvä symmetria ja hyvän näköiset kiinnityskohdat, mutta se ei ollut kunnossa, että kaatui siihen, että se oli myöhässä.
Että toi klassikki on semmoinen, että se on hyvä, että se on olemassa, kun sieltä tulee kehorakentajia. Sitä kautta tulee podareita. Eli klassikki, jotka turpoa yli klassikin, se on helvetin hyvä kehorakentaja. Jos se on siis kärjestä, eli voittanut, eikä mahdu enää klassikkiin, siitä tulee vitu hyvä kehorakentaja. Kyllä. Että sen takia mä tykkään klassikista, että se on hyvä stepping stone pongata lahjakkaat kehorakentajat. Tässä niitä riittää. Pistetään noille kaikille kunnon mällit päälle ja 3 vuotta reeniä, no 90-100, vähän päälle 90 kilosia kovia hetki. No mitä mieltä sä oot tuosta, kun sä nyt muistat vielä paremmin aikakauden, kun oli superraskaat kehorakennus. Oli oikeasti vittu kunnollista raskaan sarjan kehorakennusta. Ei oikein ollut muuta kuin kehorakennus. Ja nyt meillä ei oikein tunne olevan semmoisia järkyttäviä massamyrkyjä enää. Ja vittu, meillä on mennyt... Vuotinen on yksi. No joo, mutta siis onhan noita nyt muutamia. Mutta ennenhän niitä tuntuu olevan niin kuin lava täynnä, tiedät, semmoisia järkyttäviä massa... Niin kuin... No ne on pidempiä kavereita, jotka on pitkällinen. Siellä on ollut Janne Käyhtyä ja... Niin, se pidempiä kavereita. Mutta Rami Aaltonen voitti kerran raskaan sarjan ilman ojentajia käytännössä kokonaan helvetin paksulla yläselällä ja hyvillä jaloilla. Mutta muuten tosi, että kyllä siellä halvallakin mennyt aikanaan se raskas. Ei se nyt niin superhyvä taso ole sillä yleisesti ollut. Eikö? Et jos katsoo vanhoja kuvia, että aikakultaa muistan, että oliko Peter Keräset kumppanit sitä absoluuttisesti niin kireitä kuin muistetaan, ei. Ja ne ei ollut edes niin isoja kuitenkaan sillä lailla, että kyllä siellä niin kuin, mutta ei siellä yli 110 kiloa jatkii vähän aikaan näkynyt. Niin. Paljon sitä voittaja oli tänä vuonna? Paljon se painot? Mä en mitä jäseni paina, mutta jäseni kävin onnittelemaan heti salillakin sitten, eka lavalla takana salilla sitten, ja kävin sille antaa palautteen siitä jalkojen asioista. Silloin vähän, mutta mennään vodauksia tuossa, nähdään sitten tuossa kuvissa, niin mitä me korjattiin sen kanssa tuolla salilla, ja se oli, tuli erittäin mukava kaverikoppi tuntemaan, tuli sitten kun pikkupoika iloisena esittelemään, kun hän nyt katsoi, että miten hyvältä se näyttää, kun teki tällä. Mä sanoin, niin, muista tehdä jatkossakin. On tosi kova ja tulee olemaan hyvä. Toivottavasti nyt hukka pääsee seuraavan kisan kuntoon. On se vaan hyvä. Et, kyllä tässä näkee, että on taso on niin kuin rakenteellisesti on ihan, kärki on kovaa. Arton oli pitkässä sarjassa. Nyt mietitään, oliko siis... Arton oli sitten vittu kireä, eikö, vai oliko se? Oli, no, Artonilla oliko se pehmeä sitten? Iso balanssi, eikö se ole iso balanssiongelma, että niin se on. Jalat dominoi. Mutta tosi useasti Suomessa pärjää jo kireydet, jos sä oot kireempi kuin muut, niin se pärjää tosi pitkälle Suomessa, mutta Arton ei päässyt edes finaaliin. Katsotaan, missä, löydetäänkö me Artonia? Se kertoo sitten tasosta, miten hyvä se on. Se, tää on finaalivaparit, tässä ei ole Artonia alkukilpailussa. Pidäks muinen vielä taimassa? Joo, mene sinne 5 sivuun. Käydään nopeasti, katsotaan, löydetään Artoni tosta. Vittu sen yhden jalkoja, herran jumala, ne oli pois. Juu, tässä. Ei tää oo se. Siinä on Artoni. Ei oo. On tos oikein. On Artoni oikein. Elikkä Artonin ongelma on... Tarvitaan valtavasti käsiä. Joo, ja tarvitaan himmata jalkojen reinaamista. Eli nyt tehdään se kehorakentajan suurin virhe, että reinataan hyviä lihasryhmiä useammin kuin huoneen. Laita ne injektiot sinne käteen, laita sinne ojentajan vaan, tuikkaset sinne vaan niin. Niin, auto nyt pitäisi lopettaa jalkojen reinaaminen nyt tässä, varsinkin tässä aivan puolissa ikkunassa, kun kisat on loppu, niin lopettaa kokonaan tekeminen 2 kuukautta ja hinkata käsiä aivan helvetistä. Eli alkaa tekemään ranskalaisia punnuksia. Käyttäisi ne jalkareinit pelkkien pohkeiden treenaamiseen. Niin, että se pitäisi, mutta tätähän podarit ei halua kuulla ei. Kritiikkiä yleensä. Ei. Mutta tämä on... nyt on vitun fakta, että sitä ei kehorakenta tekee sen virheen, että treenaa hyvää lihasryhmää, kun se on kiva reinata, kun se kasvaa. Mutta kun se aina lisää se käppiä niihin huonoihin, niin Sihvonen oli se, joka teki tuosta Artonin ojentajan jutusta. Sihvonen sanoi, että katsotaan 2 vuoden päästä. Hän parasta ojentajia. Ja ne turposi ihan saatanasti. Se priorisoi ne kokonaan. Se kasvatti ojentajat parissa vuodessa. Kyllä se on mahdollista. No mä tein saman vatsalihakselle pohkeelle itse. Että mä aloin vaan vittu treenaa ihan vitusti. Mutta
jos sulla on jalat hyvät, niin ne pysyy ojennuksen riittävän hyvänä. Mutta jep, tuossa balanssiero on niin kova, niin Arttonen näyttää tässä, että se on kaksi eri miestä hyöty. Jep. Alle 90 ja alle 80. Niin. Ja Elmeri oli hyvä, mutta näin niin kuin näistä kahdesta kaveruksesta, niin Nuutti teki kovemmat nousut tässä, kun ne siirtyi tälle Darksidelle. Tämä kaveri. Joo. Elmeri on voimannosta tausta, että silloin mun pitäisi tehdä podcast senkin kanssa. Oota nyt. Siis tällä oli voimannosta tausta vai? Joo. No ei kyllä näy fysiikassa. Ainakaan tässä kuvassa. No voimannosto, mä voisin kuvitella, että olisi vitun paksu etureita, olisi vitun paksu selkä, mahdollisesti paksumpaa keskivartaloa, mutta se nyt ei ole vähän myytti, että kasvattaako voimailuja. No, se on ihan paska. Jos olisi maasta vetäjä, niin mä näkisin tässä semmoisen paksuuden selässä, vähän mitä täällä vasemmalla puolella näkyy. Mä vähän veikkaan, että mutta se toki, se on myös ikä, että se on eri asia, jos on tehnyt 3 vuotta voimannostoa tai painonnostoa versus 10 vuotta, 15 vuotta. Että, mutta joo, ei näy fysiikassa, vaan sen mä sanon, että ja se on ehkä, mä ehkä tarkoitan tätä niin kuin hyvällä, enkä pahalla. Joo, että Elmerillä varmaan viimeistelyssä jotakin tyhjyyttä oli, mutta toi selkä ei ole tarpeeksi paksu, ja Aurtonilla näkyy myös, että selkä on pehmeä. Jos on yksi kaveri, jolla on selkä ja toinen, jolla on todella hyvä selän yläosa, mutta latsit kiinnittyy varmaan aika ylös, niin toinen oikealta, niin siinä on kireys kohdillaan kaikin puolin, mutta sitten jalat lagaa. Niin tässä on tämmöisiä perusongelmia, että löytyy iso lihashyvä, mikä on vajaa, niin se on valitettavaa, että se on sit vaikea tie korjata. Katsotaan nyt Artonin reisiä, miten ne dominoi. Joo, mutta Arton jäi nyt nesteiseksi tai jotain tässä myös. Et sillä oli jotain ongelmia vissi jonkun nesteytysjutun kanssa, että se oli tippu vikana jo niin kuin useampi kilopaino tai jotain, mitä se oli jossain puhunut, mutta kyllä se vähän jäi nyt, en tiedä, onko se parempi versio kuin viime kerralla, mutta ei ollut ehkä sitä Artonia, mitä me odotettiin ja toivottiin. Kaikki kisat ei mene niin kuin haluaa, ei se aina mene niin kuin haluaa myöskään. Mutta nyt ne kädet työn alle. Ja se ei vaikeeta ole, niitä pitää vaan tehdä useammin. Ja pohkeet. No pohkeet pitää vaan tehdä jollakin satana mäkikävelyllä 5 kertaa päivässä sama mäki ylös alas. Joka päivä. Hyppiminen. Tässä on hieno pose Artonista kyllä. Tämä on kyllä se mäkin. On hyvä. Tuossa näkyy noin reisien hyvä malli ja hyvä kirja. Selkäkin näyttää aika hyvältä. Niin tässä tämä on vähän pehmeäksi jäi, mutta tämä on hieno. Tästä mä tykkään tästä fysiikasta, tämä on hieno. Joo, täällä on hyvä toi keskivartalokontrolli ja sitten toi rinta. Oho, siinä on ollut huono pose kuva multa. Välillä lipsahtaa sinne. Kuinka siinä paljon muuten sä oot ottaa tuollaisia niin kuin poseerauksen välistä otettuja? Sä leikkaat siellä niin kuin 1000 kuvaa pois. Ei, mä otan ihan paikan päällä heti pois. Mutta välillä mä unohdan ottaa ja sitten se livahtaa toi kallio. Jaa, eli sä oot niin pro, eli sä just osaat siinä hetkellä saada sen ja sitä no kyllä usein, joo. Kyllä mä, ja sitten olen tottunut, että kun joku poseeraa, niin mä kyllä näen sen, milloin se loksahtaa kohdalle, ja mä saan oikealla kohtaa sen. Ja tätä vakuumia mä käyttäisin vaan spesiaaliefektinä eka normaaliposeerauksen päälle nopeasti. Jep, olisi hyvä. Mutta siellä on vissiin vähän huonoa vatsaliasuraa. Onko tässä Elmeri? Onko Elmeristä reisiä vatsaposeerausta? No tässä on kyllä jäänyt dietti jäänyt välistä tällä kaverilla. Tekeekö klassikki edes vatsaposeja? Tekee. Ainakin me vittu Brasiliassa tehdään. Ei, mun mielestä ne ei tee sitä. Tekee no vittu, me tehdään. Ihan vittu. Tehdään. On se tuolla. Siellä se on. No, tässä ei ollut. Tämä on pitkää jo. Onko? Ei kun lyhyt. Tämä on siellä. Siinä on Elmerin vatsapuoli. No onhan siellä hyvännäköiset vatsat. Miksi se tekee sen vakuumin? No koska se on hyvännäköiset siis, vatsat. No kun kehorakennuksessa on tämä. Siis faktaiset podarit on vähän yksinkertaisia. Aika iso osa sillä. Tai ne yksinkertaisesti fakkiintuu asioihin liikaa. Joo. Palkkari vetää aina, koska se on aina vedetty. Joo. Ja vakuumi tehdään, koska Chris Pumpsteen teki vakuumin.
Vakuumi tehdään, jos sä osaat sen tehdä, ja se tehdään vaan show-offina. Oota, Mike, katsotaan tämä ihan vasemmanpuoleisen. Muuten poseerataan parhaiten. Joo, mutta se on, katsotaan ihan vasemmanpuoleisen. Tässä on vittu hieno kuva hänestä. Tämä on hieno kuva. Tämä on tosi hyvä. Sopiva kulma tuohon reiden pyöreiltä. Ja saa vittu lavallakin tuotettua varjon tuonne tuollain hienosti kontrasti. Toi on hyvä, toi on tosi hieno. Siirrytäänkö kehorakennukseen? Mennään podaukseen. Et toivottavasti nyt kehorakentajat ymmärtäisi. Että jos joku asia tehdään, ei sitä tehdä sen takia, että sitä pitää tehdä, vaan se tehdään, jos sun fysiikalle on edullista tehdä. Mille sivulle mä meen? Viimeisenä tulee raskaan sarjan overalli, tai se siis overalli tulee eka ja sitten tulee. Otetaan okay. Se overalli eka sieltä. No otetaan tästä voittaja aluksi. Siinä on jäseni, joka oli yläkerta kova ja jalat on hyvät, mutta jalassa rakenteellisesti on ihan rakenteellisesti mahdoton kasvattaa kovin pyöreitä. Jos se saa kasvatettua, sitten tulee samanlainen reisi kuin J2 ja semmoinen sweepi tuohon reiden. Se kiinnittyy toi, onko se nyt vastuslateraalis vai mikä toi tuossa reunassa on sweepi, niin se kiinnittyy kovin alas. Joten mä menin sillä sitten tuolla salilääkkiin sanomaan esimerkit antamaan sille, että miten kannattaa nyt tehdä, eli kääntää sitä etujalan, poseroivan jalan jalkaterää ulos ja saada sweepi paremmin. Ja se teki sen, tuli seuraavassa eli näyttää videon, mitä hän oli se tehnyt. Se meni tosi paljon paremmin täytti. Eli huijata sitä jalkaa kääntämään ja tuomalla sen sweepin sieltä. Ei missään nimessä tuollain suoraan. Joo. Et se tarvii takareisiä ja sitten se tarvii jalkoihin vielä rakentaa massaa, mutta poseeraamalla se näyttää sen paremmalta. Siinä on sitten 90 voittaja, joka oli kuvauksia mulla. Atte, tosi Väisen, mallikas. Väisänen oli kasvanut. Se oli hauskaa, kun Atte kävi mulla kuvauksissa tuossa ennen kisoja. Ja mähän en muista mitään ikinä. Niin sit mä sanoin, kun se otti takaa, mä sanoin, hei, sä oot soutanut, että sulla on selkeä paksu. Ja sit Atte vastasi, että niin sä sanoit vuosi sitten, kun käytiin reenaamassa. Ja mä olin sanonut Atelle, että muuta sinne Alataliaan asumaan. Muutat asumaan, Alatalia on sun koti sieltä, kun sä selkäreenaisi. Ja se oli tehnyt niin, että se oli vittu mennyt hinkkaamaan Alataliaa satana vuoden verran. Ja se kasvatti sitä selän paksutta sinne. Se oli tehnyt niin kuin se meni ja se toimi. Ja se voitti sarjansa. Mutta se selkä oli saanut helvetisti paksuutta. Ja oli vaan muuttanut Alataliaa ja hinkannut sitä. Eikä se nyt hirveästi vaadikaan mitään muuta kuin hirveästi soutuja. Tässäkin jäsen, jos tekisi sen toinen jalka vähän eteen ja sweepiä näkyviin, niin se näyttäisi paremmalta hitoin fysiikkaa. Että toi pikkainen suora sweepi niin ei ole sellainen edullinen tuossa asennossa. Se on poseeraustekninen ja sitten Pekka nyt tyhjä, niin se oli 10 kiloa isompi siellä edellisessä kisassa ja se jotenkin tyhjeni kokonaan ja se ei ollut kuin varjo itsestään. Ettei vaan T3 ollut vähän liian isossa käytössä. En tiedä mitä on tehty, mutta tosi paljon tyhjässä. Spekuloitee vaan. Se harmi, mutta kovaa se veti, mutta se oli vaan niin paljon isompi tuo jäseni. Ei sitten pääse mihinkään, että sen näkyy paksu. Siinä on Aku Huotin, joka oli tosi offila, mutta silloin raskas sai raamit. Sitten jos se saa itsensä vuosiin, se on kova. Se paino helvetisti enemmän mitä viime kerralla. Ja siis merkittävästi enemmän, se on massaa joku 7 kiloa. Lasauttanut, mutta se oli vaan offilla, mutta se tulee olemaan tosi kova kilpailija. Ja Möykky oli aivan pitusti ylitankattu mun mielestä. Eli ei mitään erottuvuutta juuri missään sillä lailla, vaan ihan vitusti letkuja, joka tarkoittaa, että siellä on syöty hiilaria ylittä. Eli tankattu niin paljon, että siinä lihaserottuvuus kärsii. Se oli vähän sillä lailla harmi, että se meni siinä tyypillisessä kehonrakentajamentaliteetissa, että syödään ihan vitusti turvon. Että ollaan sit, ei se pitäisi olla missään hirveässä pumpissa siellä tavallaan, vaan pitäisi olla sillä lailla, että se olisi, niin kuin tuossa näkyy, niin se on ihan täynnä toi lihas. Ei se niin kuin, se pikkasen himmanustankkausta, niin olisi saattanut olla
erottuvuutta enemmän, se olisi ollut hyvä. Niin, vähän, Toni sanoi sama Kohonen, siis, että vähän liikaa, tai vähän, älä syö noin paljon, ja se on mieluummin parempi olla vähän tyhjä ja kuiva näyttävä kuin ylitankattu. Kyllä. Kyllä, mutta kun mä sanon tästä kehonrakentajien ajattelusta, koska niin on aina tehty, niin tehdään aina, nommoinen vuotta. Ja sitten ihmiset aina sanoi sitä, mutta mä näytin kisojen jälkeen seuraavan päivän paljon paremmin, kun mä kävin syömässä ennen sen, että mä olin vaan ihan vitun tyhjä. Ei. Sä söit paljon paskaa ja sä näytit jossain hotellipeilissä illalla, sä olet vähän suonia näkyviä ja jonkun hauviksen turvoksiin, mutta sen kunnon, kun sä olisit vienyt lavalle niihin valoihin, niin sä olisit näyttänyt hirveältä. Ihan hirveällä. Just näin. Ja tässä on nyt tämä juttu, että glykogeenin määrä, mitä meillä kehossa on, 200 maksassa ja tuommoinen iso kaveri 700-800 lihaksissa. Se on tonnin tankkaus tuommoisella 100-kilosan jätkellä. Hiilaria. That's it. Se on eri asia, jos ei ole vastaan, että sun pitää syödä ja hikoilet pois sitä, niin sitten sun pitää syödä enemmän, mutta kun porukka mättää 3 tonnia, niin mihin se menee? Menee nesteeksi ympäri kroppaa ja liho alle ja muuta. Et se möykyllä oli paksua lihaa, ihan perkeleen paksua. Mutta voi kun se olisi ollut kuivempi. Et jäsenillä on tuo vyötärösuhde, tosi hyvä hartio, ja sillä on tosi hyvä selkä. Kiinnityskohdat tosi hyvät, kun nivelät suht pienet tuolla, niin se näyttää tuplat takaa tosi kovalta. Ja siinä on Esa-Pekka Tuurekki. Madisonille en ehdannut näin sanomaan, mutta se tekee sen vakuumia ja työntää sen ne kylkilut sillä lailla. Se ei saisi sivulta tehdä sitä. Et Madisonin näkyy sitäkin ojentajaposeeraksi, se pistää vatsat kuntoon ja puhaltaa sieltä, niin se näyttää tosi hyvältä. Mutta sitten kun se tekee sivuanatomisen, se tekee sen täysin väärin. Ja se kääntää vaan käsiä, mutta ei torsoa ja vetää sen vakuumin, niin se näyttää tosi oudolta. Mä en tiedä, miksei kukaan sano siitä hänelle. Se olisi järkevä tehdä niin kuin ojentajaposeera, siitä vei vaan se maratonin sivulta. Morjesta! Mä haluan aluksi kiittää sua siitä, että sä katsot ja kuuntelet näitä mun podcasteja. Ja jos sä tykkäät tästä kontentista, paina videolle thumbs up, subscribe tää kanava, jos et saa sitä vielä tehnyt, ja ilman muuta kerro tästä videosta ja tästä kontentista sun kavereillesi. Mä haluan ottaa pienen ajan sun päivästä, jossa mä kerron nopeasti sulle mun treeniohjelma ja sekä valmennuspalveluista. Mun verkkosivuilla testoriginal.comista sä löydät kaikki mun treeniohjelma sekä valmennuspalvelut. Sieltä löytyy kattava lista erilaisia valmistreeniohjelmia, jotka ovat erittäin edullisia sekä toimivia. Jos sä haluat esimerkiksi kasvattaa tosi paljon lihasmassaa, niin tällöin mä suosittelen sulle mun Kova Ydinmassa 3 treeniohjelmaa, joka on erittäin tehokas treeniohjelma, yksin suoritettava, ja se pitää sisällään erittäin laajat videoopastukset, miten sä pystyt suorittamaan nämä treeniliikkeet erittäin tehokkaasti, kohdentusti sekä ennen kaikkea turvallisesti. Jos sulla on halua oppia itse ja laajentaa sun tietotaitoa niin treenaamisesta sekä ruokavaliosta ja mahdollisesti haluat itsekin toimia personal trainerinä, niin tällöin mä suosittelen sulle mun kehorakennuskoulua, joka on verkossa käytävä personal trainer kurssi, jota sä voit käydä omaan vauhtiin läpi. Tässä kurssissa mä opetan sulle videoopastuksena kaiken mun tietotaidon treenaamisesta, ravinnosta, ihan aloittelijatasosta jopa sinne kehorakennuslavalle asti. Eikä tää kehorakennuskoulu on erittäin kattava kurssi, jossa mä annan sulle kaiken mun tietotaidon ja se sopii ihan aloittelijoille tai jopa kokeneille treenaajille. Jos sä taas etsit itsellesi mentoria tai personal traineria, valmentajaa, joka räätälöi sulle kaikki treeniohjelmat, ruokavaliot ja vie sut sun tavoitteeseen, niin tällöin tästä löytyy sulle erittäin pätevä sekä intohimoinen valmentaja. Ja jos sua kiinnostaa tietää lisää mun valmennuspalveluista tai kehorakennuskoulusta tai mun valmistreeniohjelmista, niin lähetä mulle Instagramissa viestiä. Mä ilman muuta haluan auttaa sekä vastaa sun kaikkiin kysymyksiin. Eli jos sä etsit itsellesi ammattitaitoista ja intohimoista valmentajaa, laita mulle IG:ssä viestiä ja katsotaan, mitä mä voisin tehdä sun eteen. Pidemmittä puhetta, laitetaan podcasti pyörimään. Siinä on akuhuoteen. Kato, miten pitkä se on. Ja minkälainen pyöräys siinä on. Toi kun vetää kireeksi, alkoja tarvitaan lisää, mutta siinä on raamit on kohdallaan raskaasisarjoja. Se on kova. Möhkö on kyllä vähän niin kuin kille, mini kille. Tuli mieleen kille siitä hirveästi. Vähän joo. Tuosta poseerauksessa ainakin. Joo.
Ekalla on hyvät raamit kyllä. Harmi, että se nyt viimeistely meni jotenkin metsikköön. Siinä on Pekka. Hyvä kuva, tosi hyvä kuva. Joo, se on tyhjä, katso niitä käsiä. Pekalla on paljon isommat käpälät oikeasti. Paljon isommat. Eli siellä on tyhjännyt se pahasti. En tiedä, mikä heillä meni pieni. Mä oon aika varma tuosta T3:sta. Seen that one so many times. Se on siis todella flätti. Eli joko on tyhjännyt niin pahasti, että ei saatu takaisin enää yhtään. Tai, tiedätkö mikä tässä voi olla myös se? Että on ollut vähän tuon rintarauhasen kanssa ongelma, ja sitten ollaan popsittu letrosolet sun muuta niin isoissa määrissä, että se ei ole saanut sitä täydeksi enää. Että sitä on koitettu syödä, sit sä et pysty syödä enempää, koska maha alkaa täyttymään, tai pullottaa, ja se ei sula enää, niin se voi olla myös tollainen, koska tuossa näkyy vähän sitä ongelmaa. Ei letrot 10 kiloa tiputa yhdessä viikossa. Ei yhdessä viikossa, mutta nyt on saatu ottaa popsia jo viime kisoista lähtien. Se näyttää, että se olisi mennyt jotenkin järjestelmä sammunut siitä. 10 kiloa painava pitäisi olla siellä Hämeenlinnassa vai missä se oli. Tai sitten niin sit sillä on ollut paskaa geariä, vaan se, ehkä sen steroidit on ollut jotain vittu driadera tai jotain roinaa. No, tuskin sekään on... nyt vaikuttaa 10 kiloa viikosta. Viikossa sillä pitäisi olla melkein viikossa tipu 10? 10 kiloa kevyempi oli kuin se edes kisassa viikko kaksi aikaisemmin. Siinä on jotakin. Mikä kisa oli viikko kaksi aikaisemmin? Joku Hämeenlinnassa, joku... En mä tiedä, mikä siellä on, joku qualifieri. Niin, se oli 3 viikkoa enemmänkin. No, anyways, 10 kiloa, siinä ajassa 10 kiloa tiputa. Eli siinä on joku näköinen stoppi tullut kropalle, että se ei ole toiminut kunnolla enää. Sitten se on vaan tyhjentynyt ja flätiksi mennyt. Ja en mä tiedä, mutta jalat näyttää hyvältä, mutta ei silti, jos ei kokoisi, kun sillä oikeasti on. Et käsistä näkyy sun eniten, Pekalla on tosi hyvät kädet. Mutta niin kuin näkyy tässä, se on aivan ultra tyhjä. Joo. Todella tyhjä. Et harmi, mutta ensi kerralla sitten uudestaan. Siinä on kyllä, siinä on raskasarjan jätkä. Pääsee kuntoon. Ihan legitti raskasarjan. Tässä on hyvä kuva. Yeah, motherfucker! On verenpaine kohilla. Möykky on hauska tyyppi. Oh, se on huippu. Ei. Tässä on hyvä kuva möykystä. Se on hyvä puoli. Se on se, massa on paljon. On se vittu paksu, okay. Saatana. On se paksu joo, etkö se on tämmönen. Vitsikö se vähän tyhjempänä, se voi näyttää aika hyvältä. No toivottavasti. Se laittoi vähän ongelmia, että sillä on vähän ongelmia tämän hetken ton dietin kanssa. Toivottavasti se menisi loppu hyvin. Joo, ja sitten vähän maltillisemmin tankkaa kisoja, ettei ole ihan niin. Näyttää, että on pumpis, vaikka ei tee mitään. Jep. Että semmoinen äijä punottaa sillä, että... Mutta siis massaa on aivan hirvittävä määrä, maasta verrattuna kyykyt näkyy. Siis se Tuomo treenaa oikein sen vitun lujaa, se näkee tuosta paksuudesta, niin kuin ne soudut, ne vitun kyykyt. Tuommoisen jalkoja sä et vittu kasvata ilman tuommoisia ihan homokyykkyjä, niin kuin ne on hullu. Niin tuo... Se pitää reidillä tehdä se. Jep. Aatti oli kyllä positiivinen yllätys viime kerrasta, että on kehittynyt vaalittomasti. Se oli kyllä hyvä. Sehän on pitkä kaveri ja silloin semmoista, toki semmoista probleemaa tulee siitä, että pitkä kaveri on myös vaikea saada massaansa. Tässä on sitten 90 lineuppi, siellä on Mastersissa ja heilumassa. Tommi ja Perkki. Perkki on elämänsä kunnossa. Et se veti hyvää kuosia nyt. Ja vielä kerran pojat paidat päällä, niin pyöri siellä. Se oli hauska. Ja Tommi nyt kerää jalkoihin vettä aina. Se vähän kuivu finaaliin, mutta se kerää aina, kun pitää pidemmälle kisa menestä, niin Tommi kerää jalkoihin vettä. Sillä on ollut se aina ongelma. Se ihan semmoista paineista lukkia varmaan näin saa iänkin puolesta saattaa olla vähän haastavampaa kuin nuorempana. Siinä on reiden erottuvuus. Vasemmassa olisi kyllä hieno. Isoi kutsei siellä. Joo. Tuo oli hyvänlaatuisia nämä kuvat kyllä, hitto. Noin semmoinen linssi, mä pystyn ottaa 105 ja 24, niin pystyn ottaa samalla kameralla line-upia koko ajan ja pyörittää vaan. Joo.
paljon nopeampi kuvata ja tehokkaampi ja yksin ottaa, niin Tommilla on vettä tuossa näkyy. Minkä ikäinen Tommi on? Eikö se ole 50? Mun ikäinen joku. Taitaa olla vuosieroa vielä. Perki on kyllä kovan näköisen. Joo, että 80 tai 90 niin onneksi siellä nyt oli että nuorempia kuitenkin heilumassa. Että se ei mene 80, se oli 10 äijää ja 5 niistä oli Mastersia. Se oliko nuoret vasta vanhat? Joo, ja vaan yksi Mastersi pääsi finaaliin sitten kuitenkin. Että se oli kuitenkin nuorempien. Nuoret näyttää freshimmät, ei sitä pääse mihinkään. Möykymiselän paksuus on kyllä. On kyllä kova. Siellä on vedetty maasta. No. Yksi jos toinenkin, Soiro. Mut katsotaan selkeä jäsenillä, miten valtava kokoinen se on kuitenkin. Tuplissahan näkyy selkeä silloin, kun se on alhaalta ylös asti. Tää on huono, tää on parempi. Kato paljon tuo alaselkäkin paksuuntuu, kaikki tulee. Mm. Supistaa vähän tuossa selkeä tulossa. Tää oli hyvässä kunnossa ja ei niinku ollut mitään saumaa oikein kellään. Ja se oli hyvä poseeraa vielä sillä yleisesti. Oli kova. Miten sarjoitella alempia sarjoja? Ketäs siellä nyt pyöri, kun takapäin tulee? Hei, paljon on Arton paino. Menisikö se alle... Se on alle 90. Artoni? Niin. Varmaan joo. 90, joo. Onko vähän paljon 80 varmaan oikein paino? Veikkaisin. Siellä Atte yläselkä. Perseen saanut kaikki. Paksuutta sinne, kun paksuutta saanut, kun on soutanut, niin siitä se siltä puuttu. Kun vuosi sitten kuvattiin studiossa ja sanoi, että vai reilattiin, että ei muuta kuin soutamaan hyvä mies. Ja Attehan sousi siellä itselleen. Tässä ei näykään sitä, tämä oli klassikin se hurjareisi, niin jätkä oli jumalauta, sillä oli kauheat etureidit. Niin ihan järkyttävän hienot. Ne oli paineiset, että oli massaa etureisissä. Semmoista, niin kuin, ettei ole vähän aikaa nähty klassikin semmoisia reisiä. Niin kuin plastimaista paksuutta siellä reisissä. Tässä on Mastersia. Tommilla kyllä keskivartalo niin näkyy aivan tip-top tuossa muihin verrattuna. Että tuossa keskimäinen tekee virheen poseerata, se ei osaa poseeraa oikein. Tommi osaa poseerata oikein. Kyllä. Ja tämä on se juttu, mitä mä nyt sanon, että niin kuin olisi kiva saada nämä kaikki, jotka ei osaa poseerata, niin tunniksi perään ja opettaa ne. Että te näette hirveän homman. Tämä on lihasten tekemisen eteen, että te osaa jumalauta näyttää niitä lavalla. Niin mikä juttu menee vituiksi missä vaiheessa? Että ei opetella tai ei kukaan sano teille siitä asiasta. Että miten pitäisi poseerata sinun fysiikka. Niin ei koskaan opi, kukaan ei sano. Kaikki taputtelee selkeää vaan. Kukaan ei ole kritiikkiä mistään ikään. Siinä tarvii käsireenä tämä kaveri ja oikein huolella tarviikin. Jalat pitäisi boksaa. Tämän nimi on Niko. Se on hyvä tyyppi. Nikon pitäisi tehdä lonkista vähän koukista, jotta saisi tuon Sartoriuksen niin esille, tiedät, että sä nyt jännittää vain etureita, että toi lähentä jää. Saisi tänne vähän detailia tänne kohtaan näin. No, en mä tässä jaloista olisi huolissaan vanhasta käsistä. Kehon rakennuksessa kädet, jos puuttuu, niin kiitos näkemiin. Onko Nikos tuplaa tässä kuvaa? Siinähän se olisi tuplaa äsken. Niin on joo. Että siellä on erottuvuus, en tiedä miten, onko se tankattu vai mitä, mutta siellä ei hauvisöitä erotu ollenkaan, niin se on aika iso miinus lavalla sitten, jos ei siellä lähde sen, mutta kato nyt. Joo. Että se on semmoinen tommoinen, toi ei vaan näytä hyvältä visuaalisesti. Miten sanoa ajatella sitten, että miltä se näyttää se kokonaisuus. Eli se kehorakennus ei ole sitä, että poseerataan hauvisposeeraan, olisi hauviksi, vaan koko
kehoa ja sitten se pitäisi näyttää se koko homma palasis olevalta hyvältä semmoiselta tyylikkältä paketilta, niin jos siellä puuttuu esimerkiksi käsien erottuvuus, niin se näyttää se koko paketti tosi köyhältä. Tässä niin kuin näkyy, niin toi, esimerkiksi käsi kun hauis erottuu, hauiksessa ojetaan välissä on kunnon tota, väli, niin se vaan tekee merkittävästi siinä visuaalisuuteen, vaikka se on sama kuin käsi. Ja sitten kun mennäänkin Flex Wheeleriin tuplat takaa, kun se ojentaa, se lohkee se käsi varmaan niin kuin 7 osaa. Se on kehorakennusta silloin, kun se erottuu, niin se näyttää todella vitun kovalta. Ja jos on semmoinen yksi pallo, niin kuin Jari Mentula oli ongelma, sen käsi oli semmoinen iso pallo vaan. Se näyttää ihan järkyttävän huonolta. Vaikka se olisi vittu metrikokoinen käsi, niin jos ei se erotu, niin se ei näytä hyvältä. Pieni kireä käsi on paljon hieman näköinen, jos se on revitty. Että siellä näkyy erottuvuutta. Tommilla on olkapäät on kyllä aina vaan yhtä kovat. Sitten siellä alemmat sarjat on 70 ja asia. Onks tää nyt käydä nopeammin läpi? Siellä on Herrasen poika. Onko se toi keskimmäinen? Joo. Onko siellä Juho Herrani sitten? Se on... Se ei ihan viimeistetty ikinä ollut, mutta jotakuinkin on jossain rakennetta, mutta ei nyt tietenkään isänsä vertainen vielä ole. Joo, isot saappaat. Et siinä on. Siinä on kova selkä tuossa keskimmäisellä tai kolmas oikealta. Joo. Siinä oli tuohon sarjaan iso selkä. Siinä on massaa tuossa selässä. Kato tuota rapsien paksuutta. Se onko tämä Herranen vai? Ei. Ei, kun se on tota. Se on toi toinen kaveri. Ja ihan vitullinen selkä. Oh. Siis toi on iso selkä. Oh. Se on toi oikean puolen. Joo, joo, mä katon just näkyy. Kato tässä toi. Siis toi on hervoton toi selkä. Ihan levottoman. Tää, kato tässä. Ei niin kyllä kellä on mitään saumaa tossa. Toi on niin toi on jytky, se on soutanut paljon. Toi on niin yhden painoluokan edempänä toi selkä noihin muihin. Mm. Se on myös pitkä, mut sit taas jalat. Pehmeät jo, joo. Ja massaa puuttuu. Et muilla on myös suht pienet tollai sivulta, mutta erottuvammat. Voittiks tää sarja vai miten? Kyllä sitä nyt menikään. Se taisi voittaa toi Riekki Jossi tässä. Monnes tää... Näkyykö se finaali jo tässä vai näkyy? Siellä ne. Ei, kyllä se voitti. Kyllä se ei, voitti. Joo, se voitti. Joo. Kato sitä selkää. On noi kädetkin kyllä, selkää. Kädetkin on hyvät. No, mutta siinä kato selkää. Niin on. Se on vittu se, valtava. Se poseraa tuplat edestä ja selkä silti lähtee sivulle päin. Niin toi on todella kova luokan selkä. Ja jos sen kaverin se reenää kysyttäisi, se ei ole yhdellä kerralla soutanut taljassa. Semmoisella jätkillä ei ole selkää. Ja se ei ole tehnyt, ei ole tehnyt yhden käden ylätaljan juttuja ja tommosia. Ei ole tehnyt noita pullovereita pelkästään ja yhden käden kulmasoutuja. Se on soutanut tankoja ja taljoja. Eikä ole tehnyt räkkivetoa, vaan toi on tehnyt normin maastavetoa toi kaveri. Mikäs tää nyt on? Tää on raskaan sarja. Miks tää hyppäs tänne? Mä oon 10 sivulla. Se on alkukilpailu. Aa, perkele. Joo. Tässä on sit niitä, jotka... Rivimiehiä. Putoaa pois sieltä finaalista. Eli alkukilpailussa on sitten nää peräjälkeen jääneet kaverit. Ja tasohan sitten on finaali ulkopuolella yleensä aika huono sarja kuin sarja Suomessa. Et ei ole semmoista, että hyviä tippuisi pois finaalista. Ei Suomessa ole ihan vähän aikaa ollut. Et joku tosi kova tippuisi finaalista, niin kyllä se aika selvästi finaalissakin on yleensä
joku huonokuntoinen mahtunut sinne. Hei, mikä oli se vuosi, kun oli, oliko se 2016, kun oli se raskas sarjassa, oli niinku, niitä Suomen mestareita oli niin järkyttävän paljon? Joo, siellä oli 6 äijää ja 5 oli pörssissä äikeillä. Oli Ovaskainen, Kille, Peetteri, Halamo. Mä en muista, ketä muita siinä oli. Ne oli, se oli järkyttävän kova lainappi. Ja kaikki oli 100 kilon pinnassa. Joo. Peetteri taisi olla 107. Siinä oli jo raskaana niin kuin semmoinen, joka olisi niin kuin matsannut menneen aikojen raskaanarjaa niin kuin yleisellä tasolla. Pekka näyttää tässä alkukilpailussa mun mielestä vähän paremmalle. No, Pekan selkeä on semmoinen, se on, joo, se on tyhjä. Tässäkin näyttää kädet, paljon. Kyllä, se niin kuin... on, siellä on joku, en tiedä mitä siellä on tapahtunut, mutta niin Akukin näyttää paremmalta alkukilpailussa. Ja Möykky. Möykky näyttää samalta. Möykky se niin paljon, että se on ollut turvallinen varmaan 2 viikkoa ton jälkeen. Se on varmaan vieläkin saman näköinen. Möykyn probleemahan on toi tukkonen luukki, eli siis on, ei ole niskaa ja ei ole mitään, on niinku vaan lihaa joka paikassa, mutta sitten semmoinen, tulee mieleen niinku palumpo. Täällä on kyllä paljon tavaraa välistä. No jotkut, tää aika monikin on myöhässä, mutta... Ei, tää ei olisi alkanut. Mä en menisi lavalle, jos mä edes koko kilpailu, jos mä en olisi kunnostunut. En mä... Siinä näkyy Pekan selkä, katoppa takaa. Joo, mä katon. Et on se. On sorrettu. Niin kun... Se lähtee alhaalta. Joo, ja... joo. Siellä on trapsit ja kaikki. Että toi, et jo, Pekka ei nyt potentiaali on lunastanut tuossa, että se olisi ollut tosi hyvä, jos se olisi ollut kun, niin kun kaikin puolin ok, mutta se ei ollut. Niin... Et ensi kerralla sitten. Joo. On taas se. No, käydä nopeasti. Naisissa oli vaan Hanna ja sitten tämä toinen. Hanna nyt siellä ei mun mielestä ollut niin kireä kuin viime kerralla. Ei ollut niin älyttömän revitty. Se oli ihan naurettava kireä sinne. No on toi vasemmanpuoleinen kans kyllä kireä. Jumala, no on se joo. Siinä miehet teille niinku kireystavoite. Siinä oli yksi tosi erikoinen tyttö tuolla. Oliko se Figures. Se oli möppä kattoa. Pääsikö tästä? Se punatukkainen. Joo, Figure. Ja no, tää vuosi, niin siitä alaspäin. Ja tuota, punatukkainen tyttö. Tämä vai? Ei todellakaan. Vaan seuraava sivu. Seuraava. Tämä ei. Ei. Tuossa on muuten tuo, joka jäi kuudenneksi. Jumalauta, se oli paksu. Se on vasemman puolen tatuoitu. Mutta ei se ole tässä. Onko se sitten... Ota siitä ylhäältä se kuva. Mikä? Tuossa se anatominen tuossa keskellä. Ylärivin keskellä. Tämä? Ei seuraava. Siinä. Niitä on niin paljon massa, että oli hirvittävät kädet ja selkään kaikki. Ihan siis jäätävän kokoinen selkä tällä. Joo, tässä. Siis niin paksua lihasta kuin naisella, että ei herra jumala. Oota, kun ne lyö sen takaposen siltä. Kato tuota selkää. Joo. Toi naisen selkä. Toi menisi kelle tahansa 80 kehorakenteen ton mallinen selkä. Toi on täydellinen selkä. Se on ihan järkyttävät massat naiseksi. Et mä olin ihan ihmeessä ja sen takia se olikin kuudes, kun se oli liian iso. Se ilmeisesti ei ollut tässä sarjassa, se oli toinen sarja, meppä toiseen sarjaan naisten. Oliko se sitten, miten niillä nyt oli siellä? Onko se wellness? Naisten fysiikka, siinä se oli joo. Se oli tämä tytsy. Joo. Se, oli, se käveli puntarilla, käveli normaalisti. Se oli kuin haitari se perse. Se oli täynnä säikeitä, kun se käveli. Siis se oli ihan niin kuin pelkkää raitaa koko persi. Tämä. Se ei tässä lavalla jostain syystä näy, mutta vaikka se ei jännittänyt sitä persettä, se käveli normaalisti, se oli aivan täynnä raitaa se koko hanuri. Se on tämä vasemmanpuolinen, joo, kyllä se huomaa. Joo. Ja, mutta se oli hämmästyttä. Kato nyt, se oli joo. Aivan niin kuin, se oli pelkkää varma, se oli, mä en ikinä nähnyt semmoista. Miten tämä pärjäs? Tässä oli niin vähän kuin Suvi. Kaksi. No oli 2 vuotta, joo. Suvi voitti. Tämä voitti. Mutta
joo, mä en elässä nähnyt naisella voisi olla sillä lailla niin säikeellä pakara, tekemättä mitään, jännittämättä. Oli, mä katsoin, että miten toi voi olla mahdollista. Että ei se rasvaa ole. Se oli ihan puhtaasti vaan säikeitä väärällään. No minkä takia tämä Suvi voitti sitten? Suvi oli kireempi ja parempi malli. Täh? Suvi on naisellisempi. Niin kuin malli yleensä. Se on vähän liian ehkä iso toi. Yleisfysiikkaa niin. Tai toinen. Suvi on niin kuin, se on nahkea ja hyvä. Suvi taisi tiputtaa 3 kiloa kilpailuihin. Se on aina kisakunnissa. Se on hauska. Me Tommille tekee podcastia, niin Suvi tulee sitten olkkariin, niin se on aina niin kuin huomenna kilpailut. Posket lommolla ja letku käsissä. Se on ympäri vuoden. Silloin on joku ruoansulatushäiriö, jotka se ei oikein voi syödäkään mitään ylimääräistä normaalia. Et se on aina niin kuin sikahyvässä kunnossa. Joo. Mitäs kiso nyt on vielä tulossa sitten? Olympia on seuraava. Sitten suomalaiset menee johonkin. Johonkin oli menossa. Ruotsiin menee jotkut. Lontoos oli joku ja tämmöistä. Onhan noita kilpailuja tässä nykyään aika paljonkin. Että jos ja regionalssi turha, niin käy ne rahastuskilpailut läpi, niin saa. Mä en ymmärrä, mikä regionalssi pointti on. Musta tuntuu, että se on rahanpesu, että ne varmaan niin kuin mukavassa käteessä on sitten vitusti lippuja. Musta vähän haisee siltä, että jotenkin se, ei siinä, mä en ymmärrä, mikä se pointti siinä on. No siis se, mä tiedän se pointin, se, koska esimerkiksi, kun täällähän on tuo sama asia, että on regionaalisit ja sitten saa vaan semmoinen pro qualifieriin. No sitten ennen oli se, että ennen tätä muutosta, niin meidän maalaiset, niin kuin suomalainen, mä sain mennä täällä suoraan Pro Qualifieriin Brasiliassa, ja muut ei saanut. Mä olin sanottava, hei, tässä teidän säännössä näkyy täysin, mä laitan suomalaiset passi, että mun ei tarvitse qualifyia tähän, että mä saan mennä näihin kisoihin, koska asia on näin. Niin kuin mun piti näyttää niille sääntökirjassa, niin fuck, okei, selvä, tämä kisa on tähän. Mutta mikä se regionalisin pointti, kun sinne saat mennä seisoon vaikka niin kuin täysin ilman diettiä? Niin. Se pointti on, siinä ei mitään järkeä sen regionalissa. Niin joka ikinen kilpailija, joka sen käy, sanoo, että tässä ei mitään järkeä. Niin ja sitten se on hirveän pitkällä useasti niissä kisoista, säätää hirveästi teidän aineita, vaikuttaa diettiin, vaikuttaa sen loppukuntoon. Sekä, mä ymmärtäisin sen enemmän, jos karsintakilpailu, että käydään tuolla karsinta ja finaali näytetään sitten vaan, että ne... Joo, mutta se ei ole. Vaan ne siellä, onneksi ne kuvat on maksullisia ja kukaan ei maksa itsestään sellaisia kuvia. Niin ne ei leviä julkisuuteen, että sinne mennään valkoisena ilman diettiä, ilman nesteiden poistoa, mitään. Käydään sen takia, että siellä on pakko käydä seisomassa, että pääset kilpailemaan johonkin kilpailuun. Mä en ole ymmärtänyt sen funktiota sen kilpailun muuta kuin, että se on jotakin rahanpesuta rahastusta jollakin tavalla. Että sitä jotenkin pyöräytetään jotakin hilloa sen kautta. Koska ei siinä ole mitään järkeä. Miksi Suomi on lähtenyt mukaan siihen? Miksi Suomi on, että meidän kilpailijat voi mennä mihin vaan? Näin ne vissiin voi sanoa. No onko se nyt IFPP:n keksimä juttu sitten? NPC, IFPP on toinen liitto. NPC, niin. NPC keksimä on se, että paljonko sinne maksaa osallistua? Onko se siis sillä, että... Ihan vitun kallis. Niin tehdään hilloa vaan sinne. Pakotetaan kilpailijat paskaskunnassa lavalle, näyttäytyy 3 kuukautta ennen pääkilpailua vaan sen takia, että mitä? En ole ymmärtänyt yhtään. Katsotaan, näekö mä lippujen hintoja. Mun paljon ne kisajat maksaa siitä, että ne menee sinne. No sitä mä yritän katsoa, siis mun mielestä on ihan vitun kalliit. No sanotaan näin, että se on nopeasti 1 000, jos sä otat kisamaksu, lisenssi, hotelli, värit. Ei sun tarvitse värjätäkään. Sä voit mennä sinne seisomaan vaan. Saanko ne mennä ilman väriä? Meneekö se ilman väriä? No kai, sinne saa mennä. Se koko pointti on, että sä käyt siellä lavalla. Ihan sama, että se ensimmäinen viimeinen, sillä ei ole mitään vitun merkitystä. Jos et sä käy, sä et sä kilpaa siellä ja täällä. Mä en oo tajunnut sitä, kun kukaan ei osannut selittää, että mikä helvetti tää pointti on. Ja niin joka ikinen kilpailu... Jos sä marraskuussa menet kisaamaan, ja sit sä oot käydä kesäkuussa niin kuin karsintakilpailua. Ei se olisi karsinta. Sillä niin, ei ole mitään tarkoitusta. Sulla on vaan pakko käydä niin kuin näyttäytymässä siellä, että sä saat kilpailla jossakin ulkomaankilpailussa.
Jos se on niin jotenkin... Ja sä et kuitenkaan loppupeleissä edusta sille sen mitään maat, se mikä on Suomen mestaruus, tai ku, niin kuin olympiakilpailu, tai tämmöinen, että sä niin oot maajoukkueessa Suomen edustaja, tai mikään tällainen kuitenkaan. Ei se, se on erikoinen juttu, että mä en tiedä, eikä sitä varmaan missään selitytkään, miksi se on keksitty. Sehän tuli pari vuotta sitten. Joo. Yhtäkkiä tuli tämmöinen, että se on pakko tämmöinen, että sä pääsit PM-kilpailuun, pitää käydä tämmöisessä höpö-höpö-kilpailussa. Koska se mun, mun vuosi oli vika-kisa, koska mä jouduin käydä sitten mun vikat kisat, niin mä joudun käydä qualifier-kilpailun itse. Mä menin Rioon silloin kisaamaan, koska mun piti mennä pro-qualifierin sitten kisaamaan isoon kisaan. En mä sen pro-kortin perässä juossu, vaan mä vaan katsoin, toi on hieno eventti, mä haluan tonne. Ja mä joudun käydä hakea sen qualifierin silloin, mutta... No, regionassa ei olisi qualifieri. Sillä ei ole mitään tarkoitusta. Ei, mutta mäkin joudun käydä regionaalissa kilpailut täällä, koska se sääntö niin. Tuli voimaan. Ekana vuonna, kun mä kisasin täällä, niin ei ollut sitä. Mutta sitten sen jälkeen se tuli. Että mäkin joudun tässä niin muuta. Niin sä et olisi päässyt qualifieriin, jos sä et olisi käynyt seisomassa niin. Regionaalissa lavalla. Niin, mutta mä voitin sen. Miten sä koit sen regionaalissin täysin turhuutena siinä välissä? Millä ei ole mitään funktiota sun... No mä olin kunnossa jo. Mä olin jo kunnossa, mulla oli jo kisat takana. Et se oli toka kisa kaudella. Et sillain mulle se meni hyvin ja mä sain hyvää kokemusta. Ja se oli tosi kiva reissu. Mutta jos mä olisin joutunut mennä... Mä ymmärrän tuon dilemman, jos sä olisit mennä kisaamaan tai seisomaan lavalle ja sitten viiden kuukauden päässä sinne, niin siinä ei mitään järkeä. Varsinkin Suomessa on niin vähän niitä chanceja käydä niissä Pro Qualifier-kilpailuissa. Sitten se on niin pitkällä se kisa niin kuin... Mutta esimerkiksi Ruotsissa on qualifier-kilpailu edellisenä iltana ja sitten on regional-kilpailu edellisenä iltana, jonka jälkeen saa mennä seuraavan päivän pro-qualifiereihin, niin monihan käy siellä lavalla vaan seisomassa sen ja tähtää sitten seuraavan päivän pro-qualifier-kisossa sitten niin kuin viimeistelyt. Niin on vähän ylemmän, että muutenkin kilpailuja, niin pitäisi ottaa jokainen kilpailu, jos legitti kilpailu, jos olisi porkkana. Että siellä yritettäisiin voittaa, mutta tämä on tämmöinen niin kuin näytös, jossa pitää käydä pakon edessä tekemässä. On mun mielestä tosi outo juttu, ikään kuin tämä diettaaminen ja tämä kilpailu muutenkin olisi vähän haasteellista, niin sitten tuonne välijuttu, missä on vaan pakko käydä, oli kunto mikä tahansa ilman värejä, on jotenkin älytön. Vähän yhtä tyhmä kuin dronin lennättämisen kurssi, mikä pitää käydä internetissä, voit lennättää dronin, minkä sä ostit. Olet omistanut 10 vuotta, niin yhtäkkiä sun pitää käydä joku vitu kurssi, että sä voit lentää sitä. Fuck me. Kestää 2 minuuttia. Löytyykään täällä, mä yritän katsoa, löytyykö siellä kuvia sieltä kisasta. Regionalsit ei löydy, kun ne on, kaikki on maksullisia. No. Niitä ei ole missään. Ne on joku 50 kappaleen kuvat. Ja mä en tiedä, kuka helvetti haluaa etsiä kuvia, jos sä oot siellä pitun yössä kunnossa, niin miksi sä haluaisit ostaa niitä kuvia? Mut ei niitä ole missään. Onko varmaan, mä löysin ylipäätänsä... No, ei aika Suomen kuule. Täällä vain yksi kuva. Ainoa, joka julkaisee, on pakko toista kuvia ilmaiseksi. SFUs ei mistään tule, kaikki maksaa. Oikeasti. Joo. Mä oon ainoa tällä hetkellä, joka julkaisee niitä tuolla ilmaiseksi. Ihmisen katsottavaksi. Saavat levittää myös Suomessa niitä ilmaiseksi. Mutta sä oot varmaan yksi suomalaisista ihmisistä, joka on tehnyt eniten Suomen kehonrakennuksen eteen. Siis, no. Niin kuin... Ei arvaa, moni kun osti kisakuvia multa nyt tänä vuonna. No. Isona. Yksi ihminen osti 2 kuvaa. Yksi. Joten mietin vaan, että mitäs mä pistäisin noin maksullisiksi kaikki. Jos haluatte kuvia, niin vittu maksakaa. Mä kuvaan nää, pidän nää itellä. Me maksetaan vaan 60 EG kuvapaketista täällä aina prassikisossa. Niin sieltä tulee vaan 10-20 kuvaa. Joskus mä en edes saanut niitä kuvia, vaikka mä kyseen. Joo, Suomessa se on sillä, että SFU:t ja muut, niin mun mielestä niillä ei ole gallerioita niin kisoista enää. Että ne aikana oli, mutta silloin kun pakko tuosta vielä mukana, niin julkaistiin niitä. Tuossa näkyy viimeistä SM:t jostakin 17. Mutta ei kukaan ole tehnyt noin paljon Suomen kehonrakennuksen eteen niin kuin mediapuolelta ainakaan.
levittänyt sitä? No sinä? KP on tehnyt eniten varmaan yleisesti kehorakennuksen puolella, paljon enemmän kuin minä. Niin. Kehorakennuksen eteen Suomessa, että KP:lle siitä iso kiitos ja papukajan merkki. Mutta siitä internetin aikana, niin on, kyllähän mulla aika iso rooli ollut tässä niin kun, lajin tukemisessa. Mutta totta, se nyt ei sitten, se ei takaisinpäin tule sillä. No ei, siksi mä tämän halusin tässä tuoda esiin, että ihmiset tuossa vähän kunnioittaa sun, koska mä tiedän sen, mitä kaikkea sä oot tehnyt ja itsekin saanut helvetin paljon. Se on vähän itsestään selvää, että ne pakko tuossa kuvat tulee samana vuorokautena ja tätä sitten. Ne on niin kuin automaatio, että ne vaan ilmestyy sinne ilman työtä. Ja onneksi SQL kyllä maksaa mulle, että tota, meillä on hyvä diili, mutta koko vuoden markkinoinnista ja kaikista korvauksia saa siitä, niin joo. Etten mä nyt sillä lailla joudut tekemään ihan omineen päinen noita. Mutta nuo kisakuvat, niin yksi ihminen osti, yksi kilpailija osti kaksi kuvaa täyskokoisena. Loput ei sitten ostanut. Ja tänä vuonna lehdekkä ei kysynyt. Entäs tota, tuliko monta kisaa ja ottaa kuvia sun kanssa, vai teet sä nää yksittäisiä fotosuhteita? Kolme kappaletta. Kolme kävi otettamassa kuvat ja hienot tulikin. Joo. Atte kävi ja tota... Lukas kävi ja sitten tota, naisista kävi tota, yksi bikinikilpailija. Ja se, jos joku kannattaisi tehdä, jos kunnossa on, niin ikuistaa ne muullakin kuin iPhonella peilin kautta. Kyllä. Ja en nyt puhu itseni puolesta, mutta jos mä kilpailisin, vittu minä sitä kuntoa niin jättäisi lavalla. Mä kävisin jonkun proon kuvattavan. No toki mä nyt, jos mä itseni, mä kuvaisin itse itseni, mutta siis... Jos mä en olisi valokuvaaja ja kilpailisi. Mä en joku 250 takia säästä, jos mä oon helvetti nähnyt puoli vuotta vaivaa tai vuosikausia rakentaakseni sen kunnon kilpailen. Ja niin pahimmassa tapauksessa kilpailen jossakin liitossa, jossa joka tapauksessa kuvat maksaa kisoista. Niin ja niillä kuvilla, voi tehdä rahaa myöskin. Että tota, se on yksi. Kyllä. Itse on käyttänyt paljon markkinoinnissa ja saanut paljon asiakkaita niiden kautta. Että. Joo, ja mun kuvat, kun tota, jos mun kuvauksia tulee, niin saa käyttää omassa promossaan, omilla nettisivuillaan, sosiaalisessa mediassa, mutta ei saa antaa mihinkään. Esimerkiksi joku lisäväinen firma haluaa käyttää kuvia, niin sitten joutuu maksaa, tai lehdet. Että niitä ei kuvata niin kuin mediakäyttöön, vaan kuvataan henkilökohtaiseen käyttöön, että niitä käyttää omaan promoon. Joo. Jotkut käy sitten offikaudella kuvaamassa nettisivuille ja päivityksiä ja tämmöisiä, että tota, alkavat valmentaa, niin kyselee muuta, että voiko ottaa kuvat. Sitten me mennään salille, otetaan kuvat valmennustilanteesta ja tällä lailla. Näitä on sitten jonkun verran. Joo. Olen mutta kilpailija tosi vähän tallentaa itteensä silloin. Tai sitten se 250 setistä kuvia liikaa. Ei se kyllä ole. Se on hyvä hinta. Jos se meidät, se on alvillista. Ja studio maksaa 60 tunti. Niin paljon sitä jää sitä 30. Tunti kuvataan ja tunti kaksi käsitellään, niin eipä se hirveän semmoista rahakasta hommaa, no mutta ei oo. Mutta eihän nyt kilpailija pidä miettiä, paljon mulle jää siitä. Hänet pitää miettiä, kuinka hän saa kuvat itselleen ja paljon se hänelle maksaa. Niin, toi on kyllä niinku kaiken puolin kallis laji toi kehorakennus, että ei pelkästään niinku kuvat, vaan koko preppi, reissut, kaikki. Että tota, sen takia olisi hienoa, että kisaaminen olisi ilmasta esimerkiksi, tai että se olisi palkinto edes, tai jotain. Koska paljonko yksi sarja SKL maksaa, tiedätkö? Ja nyt me ei haluta puhua paskaa, nyt tämä on tapa pelkästään SKL, vaan kaikista keokisoista, niin ne maksaa ihan helvetin paljon. Ja, no, mutta se pitää, ja niitä kisoja ei olisi ilman kisaajia. Ilman kisaajia niitä ei olisi. Siinä tulee kyllä yleisö, jotka maksaa. Ei myöskään olisi kisoja ilman järjestäjää, niin se maksaa. Mm. Ja mä ymmärrän sen, että kun on ry kyseessä, niin se ei tuota voittoa. Eli kehorakennus ry, se ei ole mikään osakeyhtiö. Ja. Niin se on voitotonta toimintaa. Eli kyllä se pointti, että sehän oli nyt korona-aikaan, oli hilkulla, että ei enää pidetä. Ei ole vaan budjettia pitääkin SM-kilpailuja. Ja se, että ne striimit tuli, niin jos ihmiset katsois vähän pidemmälle niin kuin tämmöistä,
ostaisi ne striimit ja kävisi katsomassa paikan päällä, että ne tuki, koska se mikä menee siihen omasta pussista, jos se useammalta menee, niin se tukee sen lajin toimintaa, että ensi vuonna on mahdollista taas pitää ne kilpailut hyvin. Mutta jos siellä aletaan ilmaiseksi kilpailijoita kaikkia maksamaan hotelleja ja muita, niin siis semmoista liittoa joka tekisi mitään muuta kuin persnettoa sillä. Ja se järryn tapauksessa on mahdollista edes. Mm. Niin sitä, se on, sitten kun niitä kisoja olisikaan, niin kaikki valittaa, että miksei niitä ole. No pakkohan sen tuottaa rahaa, koska se hallin vuokrakin on äälemätinen. Että sä saat kisat järjestää jossakin tuollaisessa hallissa. Ei se nyt ole ilmaisia, ei sinne mennä, että hei me tullaan tänne, saatte sosiaalisen median täkäyksen. Kyllä se maksaa. Ja kaikki ne rajupäjä, joka teki ne striimit ja valot ja rakensi, ei ne sinne ilmaiseksi tule. Ne on pakko rahoittaa jollakin tavalla. Ja ei ne dumarit käy perkele töissä, missä ovatko töissä sen takia, että ne saa järjestää kilpailut. Mm. Että joku janari pääsee säästämään 150 hotellissa, niin kun niitä on satasia, niin se on aika monen summa sitten. No mutta kyllä mä sanon urheilijana to- sen. Joka kerta, kun meikäläinen on ollut lavalla ja se muu eteen on sitten finaalipaikassa, mä oon laittanut tässä 1000 euroa kiinni keurakennuskisoihin ja preppeinä ja sitten mulle tuodaan palkinnoksi semmoinen 20 euron proteiinipurkki. On se vähän semmoinen, niin kuin, että kiitos. Niin kuin, että. Mutta tässä pitää huomioida, että tiesit, että siellä on palkinnoja proteiinipurkki. Niin, no, sit on, no se ei, mä en mennyt sen proteiinipurkin takia sinne, mutta jos te nyt jakelette palkintoa, se pitäisi olla sponssien puolelta tulla, mutta niin, joku. Sekin on se on vaan vitun vaikeaa, se on vitun vaikeaa kyllä. Suomessa varsinkin on hankalaa, nykyaikana varsinkin tämä kaikki Korea ja sota. Hei, eikö tämä Legends Cup nyt tulossa? Oliko siellä jotain rahapalkintojuttuja? Ulkomaillekko? Eikö Legends Cup Turussa? Mä en tiedä, turkulaiset ei ottanut yhteyttä muuhun, että edes ilmasta mainosta olisi saaneet etusivulla, mutta ei niitä ole kiinnosti. Turkulaisilla on joku ihme juttu. Pistäisin, että mulle kisajulista ei nyt saatana edes. Ei ole kuulunut mitään. No en mäkään ole kuullut tästä niin kuin muuta kuin omien kisajien no, kautta. No täällä ei varmaan yleisö olekaan, sit, kun ei niin kuin. En tiedä mikä juttu se on. En mä tiedä yhtään, elikkä, mihin olisi. Tässä Legends Cup jaossa yhteensä 10 000 euroa palkintoina. Lauantaina 21.9. Pitäisikö tätä vähän näyttää? Ootas, vilautetaan sitten ihmiselle vähän se. Legends Cup Oy on Turun kehorakennuksen tuki ry:n järjestämä tapahtuma, joka on vuosien jälkeen kehorakennus- ja fitnesskilpailu takaisin Turkuun. Kisatuomari Suomen kehorakennusliiton tuomarit. Tapahtuma järjestetään Logomossa ja tapahtuman aikana ravintolapalvelut ovat avoinna A-oikeuksiin. No niin, hienoa. Messualuetta. Bulkkinen. Missä on pakko toista jollain on nytten hampaan kolossa jollain turkulaisella Miken kanssa nytten. Siellä on PTV Kymiä löytyy, Loatetia löytyy, Baot löytyy. Kyllähän se hyvä mainos kilpailulle olisi olla pakko tuossa kanssa yhteisössä, varsinkin jos kuvat leviää ja kilpailusta ja dokumentit, mutta en tiedä, kun mä en edes ottaisi rahaa, jos ne laittaisi muuta laita kuin kisajulisteen. Totta kai mä mainostaisin heidän kilpailussa, on podausta. Mutta ei. No kuulunut mitään, en mä tiedä. Classic Physique, Tommi Nevalainen, Joni Siihvonen, Jani Pulkkinen, Rauli Kuivasemi, Janne Kailaniemi, Henri Hilgren, let's go Henkka, Jani Hukkanen, Joel Kaitala, Mikko Timonen, Roni Ovaska, Juho Kuusisto, Juha Ketola, Bodybuilding, Oskari Puhakka, Erkki Marttiin, Juha Vähäviitta, Mikko Laukkanen, Kimmo Heinonen, Pekka Mykrä, Timo Heinonen, Esa Kukkonen, Toni Luhtala, Kimmo Ahmaoja, Mauno Taipalus, Aku Huotinen, Toni Perkkiö, Möykky, Henry Lehtola. Oliko se kisaamassa kanssa? Oli. Oli. Oli myöhässä pahasti. Niin tässä ollakin joo. Se oli vähän surullista katsottavaa. Näin livestreami. Petri Karppinen, Miika Lehtinen, Aaro Elias Seppo, Tuomo Eek. Hei, tää on tosi tuttu nimi. Tuomon kanssa juttelin se kisojen jälkeen ja oli vähän mennyt pieleen joku siinä kilpailu, ettei ollut painetta ollenkaan. Ja en nyt saa nimeä, Tuomo ei kuulosta tosi tutulle. En vitsi.
Huomaan, se on Sihvosen valmentaja. Okei. Okay. Sihvilä. Tietoa meistä. Valmentaa Tuomoa. Rauhan. Mitä vittua? Janne kanssa vielä Prespassa juteltiin viimeksi, kun Janne, nyt pää pois perseestä, herätys. Janne, meillä on... Janne on ihan vitun komea jätkä livenä muuten. Ai komea. Mm. Semmoista leukaperät, se on niin jenkkinäköinen, se on tosi komea jätkä. Ja kova kilpailija. Se vaan posautti sen minkään. Eikö se on tämän tyypin vika se nyt on? Markkinointi ja viestintä. Voi vitun. Joni Tuori, nyt herätys. Hei, meillä on pakko tuosta paroni täällä teille tarjolla. Joni Tuori, terveiset. Ei maksa mitään, kun olet kisajulisteja mulle pistän mainoksen. Janne pitäisi mulle viesti. Mutta tässä on... No, ei nyt ketään silleen osoiteta sormella, mutta on kyllä vähän ehkä markkinointi mennyt ohitse, koska tästä on hirveästi tullut tietoa, niin kuin... No kyllä niin, Smedessä. Olisi tällä SM-kilpailujen Vanaveressä aika optimaalista nyt mainostaa tuolla. Jep. Olettaako, että se on ihan homokallista tai jotenkin tämmöistä? Että ne ei viitti edes kysyä. Ei ole kysynyt. Nimenomaan, markkinointiviestintä, se on sitä, että sä viestittelet, lähettät viestejä ja kysyt ihmiset, että hei, niin kuin, että pystytäänkö tehdä jotain yhteistyötä tai jotain edes. Ei ole kuulunut mitään. Mutta ei se mitään, sitten ei pitää kilpailut siellä. Onko siellä kisajulistetta missään? Laitetaanko me nyt sulle noiden puolesta kisajuliste vähän? Ootas nyt tässä. Etiin se kisajuliste, niin mä pistän sen itse tuonne. Tehdään nyt tehdään tuon, mikä sitä tyyppinen nimi tehdään tuon markkinointien duuneja sen puolesta, saatana. Voit lähettää tunnin palkan meille tästä sitten. Missä niitä kisajulisteja? En mä tiedä, ilmoittaudutakaan. Kato, ei se etusivulla mitään. No kun ei ole. No, kyllähän tosta nyt on voin aipata screenshottina, mä vetän tosta ja törkkäsin tonne. Tässä. No tässä se. Mä otan tuommoisen sitten. Minäpä laitan sitten, kun eivät itse osaa ottaa yhteyttä, niin mä laitan. Eikä maksa mitään. Ja sitten tässä on, saadaan, onko osoitteet? Täällä ne on. No, mä pistän vaan tuonne. Mä linkitän tuonne niiden sivuille, niin ne pääsee katsomaan. Varsinkin tuo kilpailun kohta. Että... Ei taida, onko live-striimiä muuten? Ei taida olla täältä. Se on hankala järjestää, niin se ei ole, se on kallista järjestää vielä. Niin. Vittu, kun mulla on kisaaja siellä kanssa itsellä, niin... Suomen Keurakennusliitto on kyllä helvetin hyvä striimi. Mä en nähnyt sitä yhtään, mutta käsitin, että se on todella hyvin tehty. Parempi kuin Olympiassa. Muistatko se, että Espanjan kisoa aikana tuli striimi, kun ne oli automaattikamera siellä, se kuvasi pohkeita ja kaikkea. Se meni ihan hermot siihen, kun sitten, että nyt oli tupat takaa niin pohkeisiin kameraan. Niin ne oli pistänyt laiskana jonkun saatana automaattisen kameran, joka pyöri siellä kuin hullu mulkku. Siis espanjalaisilla menee tuo järjestely jotenkin aina tolleen. Ne ei osaa tehdä varmaan mitään kunnolla. Se on niin kuin niin, se oli, jengillä oli ihan raivona se, kun katsottiin sitä striimiä. Eihän tätä voi katsoa. Missä espanjalaiset on nyt hyviä? Missä ne on parempia kuin missään muu, mitkään muu? Jalkapallossa. No ei ne edes, onko niillä mukaan maailmanmestaruuksia enemmän kuin jollain, niinku... No on ne kyllä aika no, hyviä. Suomen. No joo. No, varmaan siinä on hyviä, muuten ei varmaan osaakaan. Niillä on kotisinappikin niin yhteistyö. Niillä on vittu kotisinappikin siellä mukana, saatana. Onko? Oh. No, perkele. Mut missä on Turun sinappi? Niin, aivan. Turkulaiset kysyvät, että mitä perkele. Niin. Luopiot. No, tärkeämpää sinappi, kun mainostaa lajin isoimmalla media. Niillä on vain kaksi sarjaa. Tämä on lyhyt tapahtuma ihmiset. Että jos haluat vähän kokea kehorakennusta ja SKL-kisat välistä, niin käy tsekkaa. Tämä ei ole pitkä tapahtuma. Kehorakennuskisat voi olla aika raskaita, niin sä tosi nopeasti näet sen kaksi naisten sarjaa, Bikin ja Figure, ne parhaimmat, ja sitten Classic Physique Bodybuilding, ne parhaimmat. Niin ehdottomasti kannattaa käydä tsekkailemaan. Ei mene niin nopeasti. Ei siis kestä niin pitkään, että nopeasti menee ohi. Niin saat hyvän kokemuksen. Viisi tuntia. SQL-kisat on se
9-10. Se on aika puuduttava asia. Voisi olla pari taukoa lisää siellä. Eikö näillä ole Instagram-tiliä edes? Ei ole linkkiä. Joni Tuorilla ei kyllä nyt ole homma hanskassa se Instagram on. Nyt pitäisi vähän pitäisikö meidän soittaa sille, että se livessä ei ole niin, miten se toi markkinointipuoli otetaan? Ei, no hän on tehnyt sen noin, mutta kyllä hän... Ei, siis varmasti tehnyt hyvää, onhan ne vittu kotisinappikin siellä mukana, mutta siis niinku... No, kyllähän enemmän... kannattaisi tämmöinen laji, mikä on visuaalinen laji, niin siinä kannattaisi voi puskea sillä, että niin kuin, en mä tiedä mikä tää. Mutta mä laitan niille mainoksen kuitenkin tosta, mä nappasin kuvan ja pistän linkin tonne, niin... On ne 10 000 pääpalkintona, että tota... Siellä on varmaan, tiedätkö, mä veikkaan, että siellä on tota, semmosia kaikkia, joo, lahjakortteja, ainakin HC Hierontaa varmaan Tonita on tää lahjakortteja, ja tota... Mä veikkaan, että semmosia tulee tuotepalkintona 10 000, ettei se nyt rahaa ei voikaan antaa mun mielestäni amatöörikilpailussa. No toi on hyvä summa. Hei, se näyttää vitun hyvältä. Joo, se on hieno lukema. Onko tota... Missä se 1-0 lisää? Sitten tulisi kyllä väkisinkin sitä huomioon. Tota, ei, oliko Arturi Kalliolla ne jotkut kisat joskus, muistatko näin? Koska? Joku Kallio Classic tai joku tällainen, joskus pari vuotta sitten. Oli jo. Kun mun mielestä siellä oli just rahapalkintoista tai jotain joskus ollut. Mä en tiedä, miten se on. Sitten oli Caveman Classic, oli jossakin Savonlinnassa. Joo. Jossakin Luolassa ja sitten tota, nyt tehän on S-Puun kilpailut, kai oli. Joo, ne oli. Just niistäkin ei ole mitään tietoa. SKL näkyy kyllä hyvin. SKL tekee hyvää dunia, ne on kyllä. Se näkyy hyvin ja ne sitten, se on yhteistyötä mulla heidän kanssa oikeasti. Ne muistaa mainita siellä ja kyllähän sen mittarista näkee sen kävijäpiikin, että kyllä se myös ihmiset tulee katsomaan. Kyllä se laji kiinnostaa. Että ei se niinku ihan hukkaan mene tuo näkyvyys. Kyllä ne tuon lajin perässä silti vielä menee. Että kilpailijat on aina vaan enemmän ja yleisöäkin on helvetin hyviä. Lippu taidettiin myydä loppuun taas. Ne. Streamin katsojia mä en tiedä paljon oli tällä kertaa. Joo. Mutta ihmiset nyt säästää rahaa kaikessa, kun tämä tilanne on taloudellisesti mikä on, niin voi kuvitella, että ei ehkä pistää 30 striimiin. Onko Suomessa nyt vaikein oloinen taloudellinen tilanne yleisesti ihmisille? Kyllähän täällä on, Alavikin nousi 25,5 justi, että kaikki nousee, hinnat vaan. Et lisää veroja ja tota, keksivät kaiken näköistä turhaa. Luo lisää tänne Suomeen, niin onhan tää vähän mullin malli, eikä en mä usko, että tästä maasta nyt ihan kalua tulee. Haiti. No. En tiedä, mikä agenda tässä on meneillään täälläkin, niin vähän tuntuu, että vähän vääriä asioihin keskitytään, niin kuin huomioon annetaan, ja sitten oikeat ongelmat vaan pistetään, että ei niitä oo. Ei meillä ole työttömyyttä, eikä meillä ole syrjäytymistä, eikä mitään. Että kaikki on hyvin. Siellä tulee Venäjän puolelta, tulee raja ylitte hyppiä. Jos pääsee hyppää aina ylitte, niin pakko ottaa Suomeen. Mä en niin kuin tajua sitä käytöstä. Sä hyppäät vitun festari aina ylitte, jos heitetään takaisin siitä. Niin miten maahan voi tulla niin aina ylitte? Jos sä pääset satan jalan, saat Suomen, aina yli Suomen puolelle, niin sut pitää ottaa tänne hoivaa ja maksaa sosiaalituista sit sun oleminen. Miksi ne heitä vaan yli takaisin? Paljon vittu, että sitä nyt on. En mä taju. Tekin siellä rajalla semmosen porukalla sopimus, että kukaan ei kerro, mitä täällä tapahtuu mihinkään. Valehdellaan. Jokainen, joka tulee heitä takaisin, niin sitten sanotaan, että ei ne ole tullut. Ne vetää punaista mattoa sinne. Tai sinne vaan mystisesti vaan katoa. En mä tiedä. Niin, että täällä oli eilen 100 000 ihmistä, ei ketään missään. Hirveä kuoppa tulla höyryä. Mikäs tää on? Joo, ei tää on hullustava maailma. Joo. No, täällä meni hyvin se, että euron arvo oli noussut Brasilian reaaliin nähden, niin meikäläinen tienaa about 20% taas nyt enemmän kuin viime vuonna, että se on sillä lailla kiva. Valuuttakurssikin menee mihin sattuu. Niin, ne vaikuttaa meikäläisen tuloihin paljon, että nyt on hyvä, että rahaa tulee paljon enemmän tilille. Se on ihan kiva.
Toivotaan, että toi sota loppu. Mä oon turhin sota kyllä nyt ollut. Että... Puhutaanko siellä paljon lehdissä sun muissa sodasta siellä? No, koronasta höpöttäminen loppu heti, kun sota alkoi. Ja nyt kun sota jatkuu ikuisesti, se ei enää kiinnosta. Lehdet ei enää myy. Eli kukaan ei osta löppien perustaa, että Ukraina teki vastahyökkäys. Ketään ei kiinnosta. Nyt alkoi sitten sitä apinarokkoa puskemaan, mutta koska apinarokko oli levinnyt homoseksuaalien keskuudessa, niin nyt ne Voke kansanedustajat pelästyi ja THL, niin se nimettiin M-rokoksi, ettei se ole apinarokko, koska se viittaa homoseksuaaleihin, että ne olisi apinoita. Sen nimi muutettiin M-rokoksi. Miten tärkeää hommaa täällä on tehdä? No. Se ei ole enää apinarokko, se on M-rokko sen takia, ettei kukaan pahota mieltänsä. Niin nyt taas pakotetaan kaikkia tauteja, että nyt taas saadaan myytyä lehtiä ja joo. Ihmiset klikkaa lööppejä ja, tai noita klinkkejä. Suomalaiset on vähän semmoinen hölmö, että ne niin kuin lampaat menee muiden perässä ja mää kiivaa ja menee, kun sanotaan. Kuka ei koskaan nosta sormet, että hei nyt tää on vähän, menee vähän överistä. Lopetetaan sitä pelleä, mennään töihin kaikki. Maskejakin alkaa tulemaan takaisin taas. Ei vittu, jos se menee tuohon. Älä vittu sano. Kyllä se taas siihen menee. Kun niin kuin järjettömyyden huippu, kun eihän sitä ole todistettu, että sinulla pätkäkään on hyötyä, niin silti niitä pistetään vaan naamalla. Se on niin kuin, ei niin kuin tajua. Mä en tiedä, mikä juttu tämä on. Tulee sellainen Stockholm-syndrooma mieleen, että ihmiset on jäänyt jumiin se korona, että nyt ei päästä irti siitä enää millään. No. Ne ottaa testejä himassa ja toivoo, että se olisi korre, että pääsee ehkuttaa Twitteriin. Jep. Mulkin... Tulee tosi useasti viestejä, että hei, mä oon flunssassa, että mulla on toi korona nyt sitten, niin kuin, että no... Että niin kuin sitten se, että en uskalla ajatellakaan, miten paha se on ollut rokottamaton. Joo. Sitten kun kuolin, niin en tiedä, miten paha se olisi kuollut, jos olisi ollut rokottamaton. Mä oon niin kuin niin hölmö, että... Sä et ottanut yhtään rokotetta, tietenkään. En tietenkään. Sama homma. Mulla oli korre 2020. Vai 2022, milloin vittu se tuli? Niin. Mulla oli 5 päivää, vähän 5-7-2 lämpöä, että sitten mä ajattelin, kun mä eksätoin 100 testejä. Mä sitten tungin nokkaani sinne ja katsoin, että verkkinä mun korona. Sitten mä odottelin, että milloin mä kuukahdan tähän. Niin. Sitten mä ajattelin, oliko tämä nyt tässä ja lähdin reenaan viikon sisään. Mä että oliko tämä nyt se tauti, mihin pitää ottaa rokote? Ja sitten luulettiin höpöttämään pelottelemaan long covidilla, että vaikka ei tulisi mitään, niin long covid iskee sitten. Vittu, niin kuin... Ja jengiä kuolee oikein tai vasemmalla, tai jotenkin ne on ottanut piikkejä. Niin... Jep. En mä tiedä. Jep. Tuolla joku kertoi, kun oli lapset mennyt semmoista natia, ja sitten maskit pääsi sittarissa. Lapset. Lasten pitäisi kerätä kaikki taudit sen takia, että ne saa immuniteetista kautta. Se voi lapsille pistää mitään. Ne syö paskaa tuo vauvana sen takia, että immuniteetti paranee. Ne vittu syö tunkee kaiken suuhun, mitä löytyy. Sen takia ne saa sen vahvan immuniteetin. Kun ne sairastaa kaikki helvetin lasten taudit. Se on se koko pointti siinä. Ei niitä pidä niitä suojella. Jos joku korreen kuolee, niin eikö se aika lähteäkin? Jos nyt nuhaa kuolee. Siihen oli keski-ikä kuole, oli 84 keski-ikä kuolleella. Se on korkeampi kuin Suomen keski-ikä ylipäätänsä. Porukka ei olisi pitänyt kuolla aikaisemmin. Niin ja vaikuttiinko se nyt jotenkin maailman väkilukuun dramaattisesti? No ei edes vissiin vaikuttanut tai mitään, niin kuin, että tämä tippuu jengiä vitusti. No ei nyt hirveästi näyttänyt tippua, vaan tunnet ketään, joka olisi kuollut. No mietipä, että mustaruutta tappoi 60% maapallon väestöstä, ja meitä olisi sieltä melkein 8 miljardia nyt täällä. Niin eihän se nyt, ei se. Mä en sitten tiedä oikeasti, vähän siltä tuntuu, että mitä jos 10 vuoden päästä alkaa kuin vitullinen syöppäepidemia, että ihmisiä tippuu oikeasti. Ei kun ne rokotetut alkaa tippua, sitä mä mietin. Niin, että 10-20 vuotta ihan vitusti porukkaa tippeet, alkaa syöppäkuolemat nousee. Armeijassa ja Jenkissä oli tehty se tutkimus. Siellä on jotenkin 1000% nousu jo kaikissa sydäninfarkteissa ja sydänongelmissa ja keuhko-ongelmissa. Ihan järkyttävät nousut tullut niin sen piikkipakon jälkeen. Niin mitä jos 10-20 vuoden päästä jengiä putoilee joku kärpäsiä? Sitten ei haluta yhdistää, että mitä tapahtui 2022.
Niin, no, tässä, noita infarkteja ja tulppia nyt on tullut aika paljon niin ihmisille, jotenkin terveille ihmisille ja jotenkin vaikuttaa, että ne on just kaikki ne rokotetut, jotka niitä saanut, että ehkä mä oon salaliittoteoreettikko, ehkä olen, mutta no, ei, näin mä uskon. Kyllähän se, kyllä mäkin, jos katsot niitä dataa, mitä joka paikassa julkaistaan, niin jos nyt kuolintilastot näyttää ylöspäin yhtäkkiä, niin nehän sanoo, että väestö vanhenee. Ai, niin kuin, että yhtäkkiä parissa vuosi jengi vanhentunut kuolee vanhuuteen. Ei niin kuin saa suostua myöntämään, että kyllä tämä taitaa vähän haiskahtaa. Että tässä injektiossa on ollut jonkunnäköinen yhtäläisyys tähän, että porukkaa droppailee veri. Mullakin sukulainen sai sydänkohtauksen. Joo. Täysin terve. Meilläkin on tässä suvussa vähän ollut tuollaista nyt, että rokotettu. Mutta en toivo, että kellekään käy mitään koska... Niin. Näitä on, jotka pakotettiin ottamaan työn puolesta. Niitä löytyy paljon enemmän. Ei se ole pakotettu. No siis sen antiin vaihtoehto. Se on totta. No. Tai vaihtaa työpaikkaa. Vittu, mä kiertelin maailmaa silloin. Mä olin lähtenyt Suomessa sen takia, että mä lähdin kiertelemään maailmaa. Sitten sen rokotteen takia mä en halunnut enää mennä mihinkään maahan. Niin mä lopetin sen kiertelyn. Mä muutin mun elämän suuntaan täysin. Mä jäin tänne Brasilian asumaan sitten. Se niin kuin... En mä niin kuin... Ihmiset vaan, no mut kun tuossa on, en mä pysty reissaamaan, niin kun, okei, okay. No mä olin reissaamassa, mä en tänne. Mietipäs Korrea, kun me mentiin Vatasen kanssa sinne Kouvolan PTV-kymille. Ja oli Uudenmaan sulku. Siis Suomessa. Mä olin silloin Suomessa, kun oli se sulku, mä muistan, mäkin olin karkuussa. Me pysäytti poliisi tiellä. Ja mihin sä ootte menossa? Jep. Et tästä, Herran Jumala. No, mä olin sama. Mulla on sama. Mä selittämällä, että me mennään töihin. No mä joudun näyttää työdokumentteja, että minä ja Niilo Rantanen ollaan tehty työdokumenttisopimus, että toiminimi Timo Naapila joutuu mennä nyt tänne Palkeenkosken salille tekemään tämmöisen seminaari tai joku työjutu tai mikä ikinä se olikaan. Me ollaan tehty niin tämmöinen, me joudun esittää tällaisen itse kirjoitetun lapun. Ja mä nyt haluaisin tästä tämmöisen vähän satiirisesti tästä tämmöisen yhteyden vetää, että jos apinarokko on levinnyt homoseksuaalien keskuudessa, mitä siitä on sanottu. Niin tehdäänkö Uudenmaan sulkua ja ruvetaan kysymään jokaisella, oletteko heterovaiheita? Pitäisi todistaa sitten tuon heterovaiheita. Onko tuo apinarokko? Mä en kuullutkään tuosta apinarokosta tästä. No ilmeisesti siellä jotain vakavasti. Tää puhutaan pelkästään korona, Ukrainan sodasta. Ihan pelkästään siitä. No se sitten siellä on varmaan tajuttu, että nyt oikeasti ei tämä mene läpi enää tähän kansaan, että nyt on uudesta viruksesta epäyttävää. Joo, presidentti. Siihen oli kuollut joku kaksi tyyppiä Ugandassa. Ja sitten siitä tehdään hirveä numero, että se on tappava tauti. Mikä oli se ihme zombitauti tai se? Mikä zombitauti? Ootan nyt, B-la alkaa. Milloin semmoinen on? No se on siellä edelleen, mutta se, no, ei sen varsinainen zombi, mutta se oli sieltä Afrikasta kanssa. Ota tää B-la alkava. Nohan, no tänne vaan kuipaa kaiken näköisiä. Nimittele jotain. No siis näitähän on ollut Ebola, et ties mitä. Ebola, just kukaan. Ebola, sitä mä meinasin. No se nyt on vähän sama kuin... Se ei ihan tosta vaan leviä. Tai ruveta selittää, että vesikauhutapaus Afrikassa, nyt kaikkeen pitää varoa koiria. Niin kuin tämä on tällä tasolla tämä juttu, että jos sekin kuolee joku, niin sitten tehdään. Mutta kun se pointti on siinä, että sillä myydään lööppiä klikkauksia. Ja lehdet tekee tasan tarkkaan niin kauan uutisia korresta ja sodasta, kun ihmiset tyhmänä klikkaa niitä. Jos ihmiset ei klikkaa enää uutislinkkejä, eli käy Viltaisen tekemään juttu, että apinarokkoon kuoli 5 ihmistä Ruotsissa, niin ne tajuaa, että no nämä jutut ei tuo katsojia. Ruvetaan puhumaan Matti Nykäsestä, miten se ryyppäs. Katsotaan tuokseen. Jos ei se tuo, niin sitten keksitään, Ukraina hyökkää Suomeen. No kyllä, jos eikö sitä Vatasestakin tehnyt jonkun verokiertojutun tai jonkun. Ne keksii aina jonkun raflaavan jutun, ja mikä parempaa kuin keksiä kuin sota tai virus.
Ja siis jokuhan teki hyvin aikanaan, korona-aikana oli semmoinen, että miten päästä eroon koronasta, niin siinä oli semmoinen, missä heitti televisio helvetti ikkunasta. Eli jos se haluttaisiin päästä eroon näistä kaikista taudeista, niin ei vaan puhuta niistä, niin se on nuha muiden joukossa. Koronaviruksia joku vitu 17. Yksi on vaan tehty mediaseksikkäästi tollainen. Ja ne tykkää nyt imetä noita tauteja kauheasti, että pistäisi joku Punisher-virus leviää. Niin joo, taas olisi lööpit huutas, ihmiset olisi paniikissa. Ei. Tämä on nykyaika mennyt niin helvetin oudoksi sen internetin takia, että se alkaa menee vähän niin kuin, ja tekoäly mukaan vielä, että alkaa mennä aivan mahdottomaksi. Mä oon närästyslääke, mulla on alkanut närästää ihan vitun paljon, mä en tiedä vielä miksi. Syöksä jotenkin hedelmiä? Kyllä mä syön aika paljon hedelmiä, mutta mä luulen, että toi alkoi, kun mä söin 2 pakettia leipää yksi päivä, melkein pelkkää leipää. Niin kuin, niin stressi voi myös aiheuttaa. Ressaa paljon, niin tulee erinäisiä fyysisiä oireitakin myös, kun pelkästään kortisoli taivaaseen lorahtamista. Joo. Et se on tietenkin. Närästys on inhoitunut. Se on koko ajan. Se on koko ajan ärsyttävä tunne, ja sä oot koko ajan vähän tälleen, ja sit huomaa, kun sä oot sen lääkkeen, sä oot, ai vitsi, kun mä oon hyvällä tuulella yhtäkkiä. Se on niin pieni. Mä renni. No mulla on just tässä tämmönen vitun Samarinin tyylinen. Reno. Niin kuin mikä siinä lukee? Tässä lukee Eno. Eno. Sal de frutta. Oh, hieno paketti. Oh. Siitä vaan pari huivia. Eno. Eno. Tuosta tydimpi versio on sitten täti. Hei, hetkinen, eikö Eno on äidin veli? Eno on äidin veli, joo. Setä Eno. Joo. Hei, tiedätkö sä muuten, mä sain YouTubessa Violationin Strike Warningin. Tiedätkö sä millä tavalla? No. Mä pistin forkkukuvan salilta ja sanoin siihen moro. Niin sit se moro tarkoitti jollain toisella kielellä jotain. Se oli espanjaksi, se tarkoittaa jotenkin islamistista herjausta. Ja vaikka mä selitin siihen appealin, mä saan valittaa. Mä selitin, että tämä on suomen kieltä, tämä tarkoittaa hi from Jim. Niin ne ei silti tajunnut sitä, että ei tässä ole mitään viittausta mihinkään. Joku sanoi, että se on noin rissit väärinpäin. Mä sanoin, no mullahan on vittu tehty niistä videokirjasta tatuointeja. Eihän nyt se voi olla. Niin sitten se selvisi tosiaan kautta rantain, niin moro tarkoittaa espanjaksi jotakin. Mä mietin, että mitähän tässä pitää varoa jatkossa, ettei lipsahda joku sana johonkin, mikä tarkoittaa siinä kielellä ihan muuta. Ja tosiaankin ne ei edes tarkistuksen jälkeen hyväksynyt sitä, että se on suomenkielinen sana, joka tarkoittaa terve. Joo, toi on siis, no, portugaliksi esimerkiksi kuu, mikä on taivaalla kuu, niin on perse. Niin kun ihmiset välillä kysyy meille, että hei, mikä toi on suomeksi? No, kuu. No, tää. Tai esimerkiksi, kun mä opettelin portugalia, niin lausuminen, leipä on pão, kirjoitetaan pao, mutta siinä sanon heitto, se on pão. Mutta jos sanon pao, niin kuin suomeksi sä luet sen pao, niin se tarkoittaa kullia. Niin sitten mä menin kysymään ravintolassa, voisi tein pão de alho. Ja mä kysyin, onko tuolla valkosipulikullia. Sitten on sille, että mä haluan valkosipulikyrpää. Kaikki se, mitä vittu tää ei selittää. Mutta miten sä, niin kuin jos mä sanon pão de alho tai pão de alho. Niin ne korvaus on ihan, nyt se kysyy kyrpää eikä kullia. Niin kun eikö se osaa yhtään, niin, tai leipää, että eikö se niin yhtään, voisi kuvitella, niin kuin, mutta ei. Joo, se on vähän, mutta että tämä nyt näin tarkaksi menee joka paikassa, että suomalainen sana voi tarkoittaa millä tahansa kielellä mitä tahansa. Niin sit mä hiffasin, että jos varmaan se, että se oli pelkkä se yksi sana moro. Jos se olisi liitetty moro salilta tai moro kaikille, niin se olisi ehkä ollut sit lause heidän mielestään, eikä olisi tarkoittanut mitään. Ehkä se olisi pitänyt, siihen mä olisin suluissa laittanut, pistin jatkossa vähän aikaa, että this means hi in Finnish. In English, että niinku, älkää moderaattorit, älkää täriskö siellä. Että voiko terve sanoa, se terve, ettei se vaan sitten googlaa jokaisen sanan, että mitähän tämä tarkoittaa eskimoiden kielellä. Joo, no toi oli sitä livestreamia aikaa kanssa, kun vahingossa lipsautut livestreamissa yhden sanan, niin cancel heti meikäläisesti. Joo, niin on.
Se on kyllä käsittämätöntä, että se... Ja jos joku sen kirjoittaa sinne jonkun N-wordin ja sä et huomaa sitä... Cancel. Sun pitää reagoida siihen. Sinne voi näkyä silloin. Joo. Sitten miettii, että mitä se on I vaihdettu ykköseksi ja R vaihdettu kolmaseksi, edes mitä siitä no me, on. Meillä oli livestreamin aikana siellä kaikki noi heitot N1. Niin, mullakin oli estettynä, mutta kyllä ne keksii tavan. Kyllä ne keksii tavan. Jep, kyllä se. Oi voi. Laitetaanko pakettia tältä erää, ollaan saatu aika pitkä höpettelysessio. Ihmis, käykää katso Legends Cupissa kisoja, käykää tsekkaa pakko tuossa kuvia, supportakaa sitä. Supportaatte kanavaa ihan pelkästään sillä, että käytte siellä helvetin useasti. Että, kiitokset Mikelle kuvista, paikalla olosta. Takin. Äskolan jakamisesta. Se on iso eventti meille kaikille kisaille ja valmentajille myöskin. Että... Viimeisiä sanoja. Mikä? Sain videon näköjään. Välillä YouTube vetää ton, että processing will begin shortly, ja sit se kestää tunteja. Ja mikä, niin kuin jumittaa. Mikä alkaa? Niin. Process, niin että se uppaa, mutta se prosessoi sitä ihan helvetin. Joo, mulki jäänyt joskus jumiin, joutun tehdä uudestaankin sen rasittavaa. From members to public. Ja ne sanoo, että pistä 4 päivän laki siihen, niin lukastaa vasta perjantaina kaikille toi Nuutti Kurolan podcastin ja jäsenet saa katsoa sen nyt. Tehdään semmoinen källi, kaiken, ei mikä källi, mä oon luvannut, että jäsenet katsoo. Publish. Me ihmisen sanoja. No, pistäkää meidän Instagramit seurantaa, ei kai sinä muuta sitten. Niin. Jeppistä, kiitokset Mikelle. Kiitokset kuuntelijoille ensi kertaa. Kiitos, heippa.